Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän tuoreen Väärinajattelija-podcastin jakson pariin. Kuten monet teistä on ehkä huomanneetkin, niin mä olen julkaissut hieman harvakseltaan näitä podcast-jaksoja viime aikoina. Tämä johtuu siitä, että mä olen nyt nauhoittanut hieman materiaalia talteen ja lähden nyt sitten julkaisemaan näitä podcast-jaksoja enemmän loppuvuotta kohti. Mä oon paljon viime aikoina käsitellyt yhteiskunnallisia asioita ja ravitsemukseen liittyviä asioita, ja nyt on aika palata henkisten teemojen pariin. Tässä podcast-jaksossa mulla on vieraana yrittäjä, energiahoitaja ja erittäin hyvä ystäväni Jasmin Peiponen. Tässä jaksossa me sukelletaan henkisyyden ytimeen. Me puhutaan henkisen matkan kulkemisesta ja kaikesta, mikä siihen liittyy. Me puhutaan uushenkisyydestä, kristillisyydestä ja suhteesta Jumalaan. Mikä on se lähde, jota energiahoitaja kanavoi ja mitä ylipäätään on energiahoito? Me puhutaan sielumatkasta, uudelleen syntymästä eli reinkarnaatiosta, sieluperheistä, kaksoisliekeistä ja myös väärästä valosta. Tämä oli aivan huikea keskustelu ja mä toivoisin, että kaikki henkisen polun kulkijat katsois tämän meidän juttutuokion. Mulla on ennenkin tässä podcastissa ollut vieraana ihmisiä, joita mä kutsuisin ystävikseni tai hyviksi kavereikseni, mutta koskaan mulla ei ole ollut niin läheistä ihmistä kuin Jasmin haastateltavana. Mä toivon, että tuo lämpö ja ymmärrys välittyy myös sinne kameran toiselle puolelle, kun me pyritään käymään läpi näitä meidän sielupolkuja ja tätä meidän yhteistä jaettua henkistä matkaa. Ja tähän alkuun on totta kai hyvä muistuttaa, että jos sä tykkäät tästä mun kanavasta ja tästä mun podcastista, niin paina tällekin videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellon kuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista, ja jos sä koet tämän meidän keskustelun tärkeäksi ja jakamisen arvoiseksi, niin laita tämä video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa tai lähetä tämä video jollekin ystävällesi, joka voisi hyötyä tämän meidän keskustelun kuulemisesta. Mutta pidemmittä puheitta, sukelletaan tuoreen Väärinajattelija-podcastin jakson pariin ja vieraana Jasmin Peiponen. Moikka vaan ja tervetuloa tämän tuoreen Väärinajattelija-podcastin jakson pariin. Ja tämä on jännä jakso. Tämä on todella mielenkiintoinen jakso, koska me ollaan Jasminin kanssa suunniteltu tätä juttutuokiota aika pitkään. Ja katsotaan, mihin matka vie tällä kertaa. Aiheena varmasti tulee olemaan henkisyys, energiahoidot. Katsotaan, me mennään varmaan niin kuin maan ja taivaan välillä eri aiheisiin, mutta tervetuloa Väärinajattelija-podcastiin, Jasmin Peipan. Kiitos, kiitos. Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Musta tuntuu, että mennään aika syvä sukelluksiin, niin kuin yleensä aina. Niin mäkin luulen. Ja mä voin niin kuin katsojillekin sanoa tässä niin kuin alkuun, monetkaan ei tiedä, mutta me tunnetaan ihan tosi hyvin. Siis mulla on tässä podcastissa ollut monia ihmisiä vieraana, joista mä voisin sanoa, että he on mun ystäviä ja kavereita. Mutta sä tunnet mut niin läheisesti, että tää on tosi jännä tehdä tällainen haastis muka. Niin. Mä yleensä kuvailen just ihmisille, että
sä oot mun sielun puolikas. Niinpä. Että sä oot se henkilö, ketä oikeasti tietää kaiken, niin kaikilta tasoilta. Ja sä pystyt aina täppää siihen, mitä mä teen, mitä mä ajattelen, missä mä menen. Ja se on ihan uskomatonta, joo, se yhteys. Joo, ja puhutaan tällaisesta varmaan myös sieluperheen jäsenistä ja kyllä, siitä kaikesta, mikä tähän liittyy. Tämän jakson aiheena on nyt henkisyys. Et ihan niin kuin kaikki heitetään tällä kertaa tiskiin. Ja mullahan tässä podcastissa nämä kaksi kysymystä. Ja mä esitän sulle, itse asiassa sulle mä tuun esittämään kolme kysymystä. Okei. Mutta lähdetään tällä niin kuin ekalla, eli ihan sillä syvyystasolla, millä sä haluat vastata, niin kun oot varmasti katsojille ja kuulijoille, monille voit olla uusi kasvo, vaikka osa tietää sut totta kai sosiaalisesta mediasta, Instagramista ja TikTokista ja tuolta, niin kuka on Jasmin Peiponen? Niin, toi on tosi hyvä kysymys. Mä tiedän, että tässä haetaan enemmän sitä tartuntapintaa ja tarinaa. Et loppujen lopuksi mä oon aina energiaa. Mutta ehkä mä selittäisin sitä niin, että ihminen, ketä on kokenut paljon lyhyen elämänsä aikana, löytänyt sen Jumalan rakkauden ja oman sielun polkunsa ja monet näkee mut just sellaisena sometyttönä tai OnlyFans-tyttönä tai muuna, mutta se mitä sitten paljastuukin kuoren alta, niin on jotain paljon syvempää. Joo. Mitä sä teet tällä hetkellä niin kuin elämässä, jos katsojat ja kuulijat ei tiedä, niin mikä sulla on tällä hetkellä se pääjuttu? Tällä hetkellä mä toimin yrittäjänä, eli mä teen energiahoitoja ja Akashic Records-tulkintoja. Joo. Mennään näihinkin. Osalle ihmisistä ei välttämättä ole ollenkaan tuttua, että mikä on vaikka Akashic Records. Niin puhutaan siitä tuossa lisää. Joo. Ja sitten mä haluan esittää sulle toisen kysymyksen, koska sullahan on nimi, jolla sä teet tuota toimintaa, eli Avalia, joo, mitä sä käytät myös itsestäsi. Kyllä. Niin sitten tuleekin tämä jatkokysymys, että no kuka on Avalia? Avalia on mun sielun nimi. Joo. Eli se on, tai itse asiassa hauska tarina, siihen aikaan kun aloin niin sanotusti heräämään ja kävin meditaatioretriitillä Thaimaassa. Mä olin just eronnut erittäin hankalasta parisuhteesta. Joo. Ja lähin etsiä apukeinoja itselleni. Ja sitten mä päädyin tosiaan Thaimaahan meditaatioretriitille ja sieltä palattuani niin aloin meditoimaan säännöllisesti. Joo. Aloin näkee enemmän näkyjä, kasvoja. Ja mä ihmettelin, että vitsi, että on kyllä kumma, kun koko ajan polttaa tuosta silmiä välistä, että mikä mulla oikein on. Sitten mä lähdin just googlettelemaan ja katsoin, ja sitten tuli kaikki chakrat ja kolmas silmä aktivoitumassa. Ja sitten mulla tuli se Avalia, ja mä mietin, että vitsi, kuin kaunis nimi. Että tiedätkö, että mä haluan antaa tuon nimen mun tulevalle lapselle. Ja sitten kirjoitin se ylös. Ja ja. Sitten myöhemmin on selvinnyt kanavointien yhteydessä omien kanavointien sekä sitten muiden kanavoineissa, että se on se mun sielun nimi. Joo. Eli sä teet niin kun sillä sun sielunimellä niin kun toimintaa tällä hetkellä. Kyllä. Joo. Kumpi näistä on sulle läheisempi nimi? Jasmin vai Avalia? Ouch, toi on paha. Se tuntuu tosi syvällä silloin, kun joku käyttää Avalia-nimeä, mutta mä kunnioitan niin paljon mun vanhempien valintaa, vaikka totta kai se tulee meiltä itsestämme se valinta, mutta se Jasmin on, siinä on tosi kaunis merkitys siinä Jasmin nimessä, että mikä se, sen nimen merkitys on, niin molemmat. Mä annan aina muille päätettäväksi sen, että kumpi resonoi. Joo. Mä joudun tässä niin kuin, mähän en ole ikinä tässä podcastissa niin kuin mikään toimittaja. Tai siis, mulla on sellainen olo, että mä yritän vaan niin kuin olla Antti ja tehdä tilaa, että ne asiat pääsee niin kuin tulemaan sieltä. Ja kun mä tunnen sut niin älyttömän hyvin, mutta mä yritän kysyä sellaisia kysymyksiä, mitä mäkään en välttämättä niin kuin tiedä, ja sellaisia, mitkä ihmisiä kiinnostaa, niin
Ootko sä aina ollut semmoinen henkisen polun kulkija? Vai tuliko sulla jossain kohtaa semmoinen herääminen, tai miten, nyt kun sä katsot tavallaan sitä koko elämän matkaa, niin missä kohtaa tai millä tavalla se henkisyys tuli sun elämään? Mä koen, että se on aina ollut siellä. Joo. Ja lapsesta asti se on ollut tosi vahva tunne. Ja on ollut just niin sanottuja mielikuvituskavereita ja on keskustellut niiden kanssa. Ja mä tuun sellaisesta perheestä, että mun äiti on uskossa. Joo. Ja mun isoäiti on uskossa. Ja on tosi paljon kuultu sitä, että on se noita linja. Ja esim. Nämä niin sanotut kyvyt, niin kuin energiahoidot, kanavoinnit, niin ne tulee mun isoäidiltä suoraan. Joo. Ja mun äitillä on kans ollut näkijälahjat ja joo. Se on ollut tosi normaali asia meidän elämässä. Että aina jos äiti on sanonut jotain, niin sitten ei mene kauaa, kun ne tapahtuu. Ja sitten ollaan silleen, että no niin. Mutta kyllä mulla tuli sehän vaihe elämässä. Mä olin 18. Ja ensimmäistä kertaa päädyin parisuhteeseen, rakastuin. Ja sitä myötä sitten lähti elämä, menee aika niin kuin jyrkkää alamäkeä. Ja mä koin, että siinä vaiheessa mä piilotin sen mun sielun, että sinne asti ei päästy. Siinä oli tosi paljon siinä suhteessa no henkistä väkivaltaa, fyysistä, taloudellista, myös seksuaalista. Ja se oli semmoinen, se repi mut ihan rikki. Ja kaikki tavallaan, mitä mä olin, niin ei ollut enää. Mutta mä oon tosi kiitollinen siitä. Koska sen kokemuksen myötä niin mä pääsin tutustua siihen, että kuka mä oikeasti oon. Koska ei ollut enää mitään jäljellä. Ei ollut mitään sanoja, ei mitään, mitä olisi saanut yhteiskunnalta tai perheeltä, ei mitään sellaisia leimoja. Vaan se kaikki oli jo viety. Niin oli ihanaa sen jälkeen, kun uskalsi lähteä siitä suhteesta. Niin miettii, että ei vitsi, mä haluaisin kokeilla tätä. Musta tuntuu, että mä haluan maalata. Ja sit mä aloin maalaa. Ja sitäkin mä teen nykyään. Mä laitan mun maalaukset pian mun nettisivuille ja pääsen toteuttaa sitä. Ja se on siis, sitä kautta on tullut se henkisyys myös. Ja sit haki niitä apuja, halusi hakea keinoja, miten lähteä purkaa sitä traumaa. Miten kehittyä ihmisenä. Halusi koko ajan parantaa itsensä siitä kaikesta ja löytää sen rauhan. Et siinä vaiheessa alkoi se henkisyys enemmän ja totta kai sitten koronan myötä, niin se oli ehkä sellainen isoin herätys itselle, että mä näin, missä oli, että me ei päästä enää leffateattereihin, me ei päästä enää ravintoloihin, me ei päästä matkustelemaan, me ei olla enää vapaita. Ja se tunne, mikä mulla tuli siitä, niin se oli ihan, siis se oli ihan käsittämätön. Ja sitten eihän kukaan uskonut mua. Ja sen jälkeen sitten, kun tuli ilmi nämä koronapassit ja muut ja näin, niin sitten tajusin, että okei, että tässä onkin niin kuin jotain meneillään vähän isompaa. Ja sitten ihan vaan kanavat aukesi. Joo. Näinhän se menee monesti, että ne asiat tapahtuu meille siinä kohtaa, kun me ollaan valmiita niitä vastaanottaan. Ja mä luulen, että toi korona-aika oli sellainen, että aika monet ihmiset niin kuin päätyi myös tutkiin henkisiä asioita, koska se oli niin crazy sen maailman aika. Että mulla oli semmoinen välillä se tunne, että palaako tämä koskaan enää siihen normaaliin, missä me oltiin tätä ennen. Ja mä nyt en ehkä tässä enempää katsojille ja kuulijoille tätä selitä, mutta mähän näin myös näyn tai unen siitä maailman ajasta 2019. Mä näin, että kirjastoon ei päässyt sisälle, ellei käynyt siinä niin kuin kirjaston aulassa. Niin kuin semmoisella piikityspisteellä. Ja siinä ei ollut mitään järkeä silloin. Ja se on pitkä uni ja siihen liittyy tosi paljon sävyjä, mutta mä näin sen maailman ajan ja mä tunsin sen energian, mikä siihen liittyy. Ja sitten kun sen näki, miten se kävi toteen, niin se oli aika huima
Kyllä. Tarkastella sitä. Ja sullakin ilmeisesti niin kuin nämä, mä katsoin, että sulla ei toi ei osu tuohon mikkiin, niin mä laitan tuon sun kauniin nauhan tuohon. Joo. Mitä sulle on tapahtunut viime vuosina? Jos niin kuin, mennään tähän vaikka korona-aika. Joo. Niin kuin, tämä 2020-luku. Koska mä tiedän, että sä oot niin kuin kasvanut tosi paljon omaksi itseksesi. Joo. Tänä aikana. Mitä vuodet 2020-2023 toi? Musta tuntuu, että mut iskettiin johonkin kuivausrumpuun ja siinä ollaan niin kuin myllerretty 2,5 vuotta ja sit otettu pois sieltä silleen, että okei, tällaista tuli. Et se on ollut ihan järkyttävä oppimatka itteeni. Ja ehkä nämä viimeiset, siis oikeasti ihan viimeiset 1,5 vuotta on ollut sellainen isoin aika, että on tullut niin enemmän autenttisemmaksi ja vapaammaksi. Joo. Ja pystynyt kohtaamaan itteni vielä syvemmällä tasolla. Et silloin korona-aikaan niin mä olin niin kiinni vielä omissa traumoissa. Sitten oli koko maailma ihan myllerryksessä. Ja kantoi sellaista kollektiivin energiaa tosi voimakkaasti harteilla, koska on niin aistiva ihminen. Joo. Ja se oli paha, koska siihen aikaan mä tein siis OnlyFansia. Ja tästähän meidän pitää puhua. Joo, tästä pitää puhua. Ja mä en ollut siis tienannut niin paljon ikinä. Niin se, että koko ajan aisti sen kollektiivin energian, eniten just vaikka yksinhuoltaja äitien, kelle ei ole rahaa ja tiedätkö, työt mennyt ja kaikkea. Niin se suru, mikä oli, ja sitten käsitteli samaan aikaan niin syviä omia haavoja. Ja sitten mä olin silloin just uudessa parisuhteessa, niin se oli ihan tuskallista. Se oli ihan siis sellaista, niin kuin, että mä hakkasin päätä seinään ihan kirjaimellisesti. Se tuntui niin kauhealta. Joo. Ja sen jälkeen sitten... Apua. Joo, me muutettiin, käytiin Azoreillakin. Se oli sellainen henkinen... Tai siellä tapahtui henkisiä kohtaamisia ja alkoi laajenee se oma tietoisuus vielä enemmän. Joo. Ja sitten mä kävin Meksikossa. Palasin mun aikaisempiin elämiin. Ja se oli iso sellainen käännekohta, mihin liittyy myös sitten kasvilääkkeitä. Ja löytyi sellainen sisäinen rakkaus. Tosi syvä semmoinen. Ja on oppinut näkee niin kuin omat virheet ja sen ego-käyttäytymisen ja sen traumakäyttäytymisen. Ja se on aika huvittavaa nyt, kun sitä katsoo niin kuin taaksepäin. Niin se on. Niin se on. Miten sä päädyit tekemään OnlyFansia? Lähetään pinnalta. Joo. OnlyFans, mä olin miettinyt sitä pitkään. Mä olin silloin vielä lentokentällä duunissa. Joo. Ja sitten mulla on ollut tosi paljon seuraajia somen puolella. Joo. Mun henkilökohtaisella tilillä. Et silloin vuonna nakkia muun siellä meni yksi video viraaliksi ja se levisi sit Facebookiin ja siellä oli kuin monta miljoonaa näyttökertaa. Ja, joo. Ja, ja mulla on ollut tosi sellainen rohkea. Mitä mä sanoisin? Rohkea lähestymistapa. Ja on ollut paljon sitä pintaa ja näin. Ja... No sä oot nähnyt mun koko tämän somekaaren myös. Joo, niin olen. Niin, olen. Niin se on, mä tykkään myös provosoida ihmisiä. Että se on ollut aina semmoinen, että haluan vähän tiiäks, niin tökkiä. Että mitä sieltä niin nousee pintaan. Joo. Ja sitten tuli toi korona-aika. Mä olin sitä ennen jo puhunut mun hyvällä ystävällä, että tiedätkö, et mä oon miettinyt tuon OnlyFansia ja että haluais niinku jakaa kuvia ja että miksi ei, että ne on samoja kuvia, mitä meillä on myös Instagramin puolelle. Ja sit tuli lomautukset ja mä olin silleen, että vitsi, että mä haluan katsoa. Ja ei mulla ollut mitään semmoista, että aha, nyt mä tuun tienaa ihan hirveästi. Se ei ollut se mun lähtökohta sille, vaan se oli vaan se kutsu, mikä mun piti tehdä ja toteuttaa.
Ja mä oon jakanut sinne tosi paljon sellaisia sensuelleikuvia. Totta kai on paljasta pintaa ja alastomuutta, mutta se alastomuuskin on ollut mulle tosi sään niin kuin normaali tila. Mm. Ja mä oon kasvanut sellaisessa kodissa, että se on ollut aina normaalia. Että mä en ole ikinä ymmärtänyt sitä, että jos on ollut vaikka liikkatunnilla tyttöjen pukkaris ja just monet vaihtaa silleen, tiedätkö, pyyhkeen alla, niin meikä mandoliini on siellä vaan tälleen, että juu, no niin, vaihdetaan. Mm. Että se on ollut niin perus ja on ollut niin sinut itteensä kanssa tollaisissa tilanteissa. Niin, joo, mä koen naisen kehon tosi kauniina. Siis sehän on ihan maaginen. Ja se, että mä koen oman kehon kauniina ja mä haluan ottaa siitä kuvia ja luoda. Se luominen on ehkä ollut myös se isoin syy siihen. Ja niin, sit mä lähdin jakaa OnlyFansia ja se sitten räjähtikin. En odottanut sellaista vastaanottoa. Ja totta kai on saanut tosi paljon kuulla siitä ja monesti just se ihmisten näkemys siihen on se, että siellä on pornoa tai jotain muuta. Mä en tiedä, mitä sanoita saa käyttää, ettei joudu sensuroimaan tässä videossa. Ei, ihan ei nämä ole semmoisia aiheita, mitä tarvitsisi sensuroida millään tapaa. Joo, ettei YouTubesta tule jotain kieltä. Ei tule. Jos sä heität paidan pois, niin sit mä oon ongelmissa tässä, mutta niin jos sä pidät vaatteet päällä, niin tämä menee ihan ok. Loistavaa. Joo. Joo, niin niin. Sitten se tulikin aika paljon tilaajia ja pystyin elättää sille itteni noin 2 vuotta. Wow. Ja se oli tosi tärkeetä. Ja nyt mä ymmärrän myös, että miksi se oli se mun polku, koska mulla alkoi se oma hiilaaminen. Mm-hmm. Enhän mä olisi pystynyt alkaa hiilaa itteeni, jos mä olisin ollut 9-5 töissä ja koko ajan väsynyt ja koittanut pitää parisuhdetta yllä ja kaikkea muuta. Mm-hmm. Että mä olin ihan täysin vapaa ja mä pystyin kohtaamaan itteni siinä vaiheessa. Ja sen takia mä koen, että se koronakin, vaikka siinä on ollut paljon just ihmisillä vaikeuksia, kun on ollut yksinäisyyttä ja muuta, mutta se on ollut niin hieno mahdollisuus ihmisille kohdata itsensä. Ja kun kaikella on tarkoitus. Niin. On ehdottomasti. On ihan ehdottomasti. Sä sanoit, että OnlyFans räjähti. Joo. Mitä se tarkoittaa? Paljon sulla oli siellä seuraajia tai tilaajia? Tai... Oli siellä monta sataa. Joo. Monta sataa tilaajaa koko ajan tuli vaihtoja, tuli uusia ja se oli, mä ymmärrän myös sen, että se oli osittain sitä mun parantajan työtä, koska tosi paljon mä oon sukeltanut omaan seksuaalisuuteen ja seksiin liittyviin asioihin ja mitä se oikeasti on, koska nykyään mä näen sen tosi pyhänä aktina ja se on just sitä energianvaihtoa. Niin. Joo. Mä pohdin sitä tosi paljon ja mä en ole ikinä halunnut tehdä OnlyFansia muiden ehdoilla. Että jos joku on halunnut laittaa mulle viestiä siellä, että hei, mä haluaisin tällaisen videon tai kuvan. Mä oon silleen, että sori, mut ei. Jos se on ylittänyt mun rajat, niin ei. Mm. Että sen mä tein tosi selväksi aluksi, että mihin mä oon valmis ja mikä on niinku se mun raja. Että mä en halua mennä muiden ehdoilla. Enkä myöskään sen rahan ehdoilla. Että se pitää lähteä niin itsestään ja olla linjassa sen asian kanssa, mitä tekee. Mm. Oli kyse ihan mistä tahansa elämässä. Ja se, miten mä näen pornon, niin sehän estää ihmisten välisen yhteyden parisuhteessa. Näinhän se tekee. Niin se, että mä sain niin paljon viestejä miehiltä, että kiitos, että mä oon päässyt eroon pornosta sun OnlyFansin avulla. Joo, joo. Niin se oli semmoinen, että okei, wow. Että ihan mieletöntä, että on pystynyt niinku antaa se. Ja sitten loppujen lopuksi mä oon ollut silleen, että okei, no ehkä sun kannattaisi sitten lähteä tämän mun OnlyFansistakin. Tai tiedätkö, että nyt haet sitä yhteyttä niinku ulkopuolisesta maailmasta. Oikeiden ihmisten kanssa. Niin kuin näin. Joo. Että siihen on kannustanut. Joo, toi OnlyFans on semmoinen, että se jakaa niinku tosi paljon ihmisten mielipiteitä. Joo. Ja mä luulen, että se, mistä osa ihmisistä saattaa sutkin tuomita, on se, että miten sä niin kuin voit olla henkinen ja niin kuin huorata netissä samaan aikaan. Että tämähän on se ajatus. On, niin. Mikä ihmisillä on. Kyllä. Että niin kuin, mikä tämä juttu niin kuin on. Mm. Mutta sitten taas, kun mä tunnen sut niin pitkältä aikaa, onkohan mä alkanut seuraamaan sua somessa
2016 tai 17. Siis kuitenkin pitkän aikaa. Pitkän aikaa. Ja tuota, olihan sulla, siis sulla oli tosi tyylikäs ja kaunis Instagram, jossa siis ainoa erohan on se justiinsa, että mikä näissä on näissä sosiaalisen median palveluissa, että niin kuin nännit ei saa näkyä. Jep. Ja sä oot itse asiassa ainoa OnlyFans-tyttö, jonka mä tunnen. Oikeesti? On, on. Joo. En mä tiedä, tai siis voi olla siis tuttava piirissä, tiedätkö, ihmisiä. Niin. Mutta mä en ole niinku tietoinen siitä. Että niinku sun kautta mulla on piirtynyt ihan erilainen kuva tuosta koko OnlyFansista. Mm. Ja jos tälleen niinku ystävänä voi sanoa, niin toihan on ollut valtava siunaus. Siis silleen tavalla, että on ollut tuommoinen turvaverkko just tuossa niin kuin korona-aikana. Kyllä. Ja se, mitä sillä on saanut aikaan, tavallaan että se aika, mitä se mahdollisti mulle, niin miten mä pystyn nyt antaa muille, kun on käsitellyt niitä asioita. Mm. Niin se on, mä oon hälyttömän kiitollinen siitä. Ja se, että mä ymmärrän sen, että ihmiset tuomitsee vaikka OnlyFansin. Ja se on ihan fine. Niin kuin kaikilla on just se oma näkemys, niin kuin mä sanon. Hmm. Että on se mun totuus, sun totuus ja sitten on se totuus. Niin kuin kaikissa. No sit kun mä luulen, no nyt lähdetään menemään tänne syvempään osastoon. Hmm. Kun mä luulen, että se OnlyFanskin voi niin kuin viedä. Että niin kuin joku tyttö rupeaa laittamaan samantyylisiä kuvia kuin sinä. Hmm. Sensuaaleja kuvia. Ja sit ne rupeaa tekemään niiden seuraajien ehdoilla. Kyllä. Että hei, että mä haluaisin nähdä sut vaikka masturboimassa tai voit sä laittaa seksivideon. Ja sitten ne päätyy tekemään sellaista kummallista niin kuin semi-kotipornoa sinne. Niin kuin. Ja mä luulen, että siitä se tulee justiinsa se OnlyFansin se kaikkein se negatiivisin leima sitä kautta, että ihmiset niin kuin päätyy ehkä myymään osa omat periaatteensa ja arvonsa sen rahan edessä. Miten sä tästä ajattelet? Toi on ihan totta, joo, kyllä. Ja se, että kun se koetaan semmoisen, että helppoa rahaa, niin sehän on se niin kuin monilla se lähtökohta siihen. Ja monethan OF-tuottajat sanoo, että se ei ole helppoa rahaa. Mä voin sanoa, että mulle se oli. Mutta se oli tarkoitus. Silleen, että se oli tarkoitus mun polulla. Mm. Ja, mutta esim. Monet on laittanut just jotain esimerkkikuvia, että hei, lähetä tällainen kuva. Mm. Teekö, en mä ole semmoinen, että mä haluan olla lettulevällään tuolla niin kuin muille, koska se on niin kuin, se kuuluu ihan, mun temppeli kuuluu ihan jollekin muulle kuin jollekin randomille ihmisille netin välityksellä. Joo. Että se on niin kuin, että sit mä oon kohteliaasti kieltäytynyt. Joo. Mut monet lähtee siihen ja sit varmaan mitä pidemmälle se menee, niin ajautuu vielä kauemmaksi. Mut kyllä mä uskon, että nekin naiset ja nuoret tytöt, niin alkaa miettiä sitä. Että hei, että okei, nyt ollaan vähän ajauduttu liian pitkälle. Joo, joo. Joo. Mm. Miksi sä ajattelet, että se OnlyFans tuomitaan niin paljon tänä päivänä? Media. Mä uskon, että se on yksi syy, minkälaisia otsikoita sieltä nostetaan ja just puhutaan siitä, että se on sellainen alusta, missä on pornoa ja masturbointivideot ja muut, että se mielletään heti semmosena. Mm. Ja kyllähän siis mulla oli sellainen tilanne, että mun aikaisemmassa parisuhteessa niin mun kumppanin vanhempi ei halunnut nähdä mua, koska hän oli etsinyt netistä, nähnyt, että mä teen OFää, okay. Niin hän ilmoitti, että ei. Niin se on niin hauskaa, koska just ne ihmiset, ketkä tuntee mut oikeesti ja sitten mitä ihmiset taas näkee mut vaan jonkun OFM takia, niin se kontrasti on niin suuri. Mm. Mut ei, kaikilla on se oma näkemys. Niinhän se on. Niinhän se on. Ja tuota, tää mun mielestä on pikkasen tää maailma ja maailman aika sellainen, että ihmiset myös niinku etsii asioita, mistä tuomita toisia. Ehdottomasti. Mm. Joo. Ja se on jotenkin semmoinen, että tavallaan se, niin kuin se OnlyFans-huorittelu, niin se on vaan joku semmoinen niin kuin normi. Et siis, se on semmoinen kahvipöytäkeskustelu, vähän niin kuin sää. Mm. Että tästä me voidaan olla yhtä mieltä.
Et jotenkin niinku, et samaan aikaan media tavallaan kirjoittaa näitä sankaritarinoita, että nyt tienaan tällä vaikka ihan älyttömän paljon. Ja sitten samaan aikaan se on niinku semmoisen yleisen konsensuksen mukaan niinku tuomittavaa. Kyllä. Se on tosi erikoinen se vähän semmoinen kaksinaismoralismi tai mitä yhteiskunnassa harjoitetaan. On joo. Ja kyllä esim. Silloin mun aikaisemmassa työpaikassa niin mä en ollut vielä aloittanut OFA, niin siellä mua puolet vanhemmat naishenkilöt, niin siis oli työpaikka kiusaamista mun okay. somen takia. Oliko? Joo. Siis ei, mä en tiedä tästä. Oikeasti. Kerro mulle. Joo. Joo. Mä en firmaa pysty sanoa tai mitään muutakaan. Ei tietty. Mutta siis tosiaan, niin se oli vielä sitä aikaa, että mä olin just eronnut ja mä olin saanut kuulla, että mä olin raskaana. Joo. Ja sitten tosiaan en halunnut pitää tätä lasta syystä X, sen takia, että mä en halunnut olla yhteydessä sitä mun eksän kanssa. Mm. Ja en halunnut väkivaltaista isää hänelle. Ja se oli ehkä vaikein asia, minkä on käynyt läpi, koska on aina halunnut äidiksi, niin kuin ollaan paljon puhuttu siitä, että se on niin vahvana mussa. Ja siihen aikaan myös mulla oli endometrioosi, mistä lääkärit sanoi mulle, että voi olla todella vaikeaa, että sä et välttämättä ikinä saamaan lapsia. Ja sitten ehkä kun tuli se raskausuutinen, niin se oli tosi kova paikka sille oikeasti pohtia, että mitä mä haluan, mikä on parasta sille lapselle. Ja sitten siihen aikaan just oli työpaikan pikkujoulut, tuli vielä mun kurssikaverit sinne mun luo ja keskusteltiin. Ja sitten yksi näistä kurssikavereista tuli mun luo ja sanoi, että hei, et mun on pakko kertoa sulle yksi juttu, mitä tapahtui tuolla taukohuoneessa. Ja sitten se niinku näytteli sen tilanteen läpi. Sitten mä katson sitä ja mietin, että ei vitsi, että tämä ei voi puhua kenestäkään muusta kuin musta. Koska miksi se muuten kertoisi mulle tätä? Ja sitten kävi ilmi. Ja se oli vielä jotenkin hauska, miten ne kuvaili mua, että mä oon semmonen diiva ja just heiluttelija ja sit just oli haukkunut mun somet siellä pystyyn. Yeah. Ja sit mä menin mun esimiehelle ja kerroin tämän työpaikkajutun. Se oli yksi ensimmäisiä ihmisiä, kelle mä kerroin, että mä olisin aika raskaana ja mitä siinä suhteessa tapahtui. Mm. Ja se on ollut yksi mun maanpäällinen enkeli. Mä oon niinku ikuisesti kiitollinen mun esihenkilölle, mun pomolle, ketä oli siellä. Se sanoi mulle saman tien, että nyt Jasmin, että mä varaan sulle lääkäriajan ja sä pääset terapiaan. Mm. 2 viikkoa saman tien saikkuu ja tiedätkö, nyt vaan oot. Mm. Ja se pelasti mut. Yeah. Ja sit seuraava enkeli, mikä oli, niin oli se lääkäri, kenet mä tapasin. Ja hän sanoi, että sä oot selkeästi ihan, tiedätkö, masentunut ihan siinä pisteessä, mut mä en määrää mitään masennuslääkkeitä. Mm. Et ne ei mitään muuta tee kuin tuhoa sut sit lopullisesti. Mm. Ja se oli, siitä mä oon tosi kiitollinen, koska mä olisin luultavasti muuta alkanut syömään. Koska en mä ollut hereillä siihen aikaan. Mm. Vaikka mitä tapahtuu just lääkebisneksessä ja muuta. Mm. Niin siitä mä oon myös todella kiitollinen. Ja sit sen jälkeen lähti niinku sen terapiakäyntien jälkeen kanssa purkaantua ja pystyy avaa enemmän niitä traumoja. Pystyin myös kohtaamaan tämän ihmisen, ketä puhui musta siellä työpaikalla. Ja menin ihan tälleen kasvotusten sanoa, että hei, jos sulla on jotain, mitä sä haluat kysyä mun sosiaaliseen mediaan liittyen tai johonkin muuhun, niin mä oon ihan valmis keskustelemaan. Mm. Et ei tarvii niinku puhua mun selän takana, vaan me voidaan ihan niinku jutella. Voit kysyä mut ihan suoraan. Joo. Ja reagointihan tähän oli sit se, että hän huusi mulle, että en ole ainut, ketä täällä susta jauhaa. Mm. Sitten mä olin vaan, että voi että. Et mä olisin toivonut, että sä olisit voinut ottaa tätä vähän paremmin. Että et kuitenkin meilläkin oli niin paljon ikäeroa, niin se tuntui jotenkin niin hassulta. Mm. Mut tuli myöhemmin pyytää anteeksi ja pahoitteli tilannetta. Ja on kuulemma mun ikäinen tytär, niin ymmärsi siitä, että ei halua, että hänen tytärtä kohdeltaisi näin. Mm. Mut ne on ollut semmosia, että vaikka ne on osunut omalle kohdalle, niin ne on myös opettanut sit muita ihmisiä. Että mä en pysty myöskään ottaa niitä niin enää henkilökohtaisesti, kun näkee sen kaiken läpi. Että ne on tarkoitettu just niin. Joo, kaikkihan meille täällä elämässä tapahtuu. Tai mä niinku, se mun semmonen spirituaalinen näkemys on se, että ei se
mitä sulle tapahtuu, vaan se, että miten sä siihen reagoit. Mm. Et käytätkö sä niitä samoja tapahtumia niin kuin uhriutumiseen, semmoisen vihan ja katkeruuden kerryttämiseen, vai käytätkö sä niitä vapautumisen välineenä, anteeksiannon välineenä? Ja tää on ollut mulla se isoin juttu, niin kun mä lähdin itse henkiselle polulle, niin mä ajattelin, että mut niin kuin palkitaan siitä, että miten kiltti poika mä oon ollut ja miten hyvin mä oon tehnyt töitä. Ja sit kun sieltä tulee sitä niin kuin suomeksi sanottuna samaa paskaa kerta toisen jälkeen, niin mä mietin, että mikä tässä on. Mutta kun se onkin se, että miten mä sen otan? Mm. Miten mä siihen suhtaudun? Ja sitten kun se mun suhtautuminen systemaattisesti on oikea, jos näin nyt voi sanoa, niin sitten ne alkaa ne näytelmät ehkä muuttumaankin. Että sulla ei ole enää tarvetta sille jollekin näytelmälle, niin sitten se häviää. Koska muutenhan niin kuin ihmiset, jotka vaikka katsoo tätäkin podcastia, niin saattaa tunnistaa sellaisen, että ne niin kuin ilmentää todellisuutensa vaikka sen vittumaisen esimiehen, jolle sun työ ei koskaan riitä. Mm. Ja sä vaihdat työpaikkaa ja kappas. Se niin kuin sama hahmo on eri kasvoin siellä. Ja mä mietin, että rupeakohan ihmiset miettimään siinä viidennen työpaikan kohdalla, että miten täällä voi olla toi sama tyyppi? Taas niin kuin aiheuttamassa mulle tuskaa ja kipua, kun se on se sun oppiläksy. Miten sä siihen asiaan suhtaudut? Kyllä, ja ehkä niin kuin voin sen omasta elämästä sanoa, että on halunnut luovuttaa niin monta kertaa, kun on tullut joku asia. Mm. Että silloin ennen kunnon heräämistä, niin mähän yritin muutaman kerran itsemurhaa. Ja siitä sitten eteenpäin niin on tullut ne samat tuntemukset. Mutta se on just se valinta, että miten mä kohtaan ne asiat, mitä on tullut. Ja on joutunut tekemään sen päätöksen, että hei, mä en tiedäkö, nämä on tunteita. Nämä tulee ja menee. Ja se, mikä on helpottanut, niin mä kuulin just yhdeltä näkijältä. Hän just kertoi mulle, että sä tulet olemaan koko sun loppuelämän masentunut. Että sulla tulee olemaan niitä masennusjaksoja. Mm. Että sä oot niin herkkä, että kun sä aistit ihan kaiken. Jep. Niin sit tajus, että okei, että mun on pakko oppia just asennoitua siihen, että mitä tahansa tulee ja mitä aistii, niin tehdä se päätös. Joo. Ja musta tuntuu, että sä tiedät tasan tarkkaan. Joo, koska mulla on hyvin sama. Mm. Mulla on hyvin sama ja mä niinku elän sen kanssa. Mm. Mä vierastan ehkä sitä niin kuin masennussanaa, niin. Vaan muhun vaikuttaa energia tosi voimakkaasti ja mä oon semmoinen niin kuin aaltoliike, joka niin kuin elän. Niin. Ja se on minä. Ja mun mielestä se on niin kuin semmoinen suuri siunaus, että kun sen niin kuin hyväksyy senkin ominaisuuden itsessään, niin sen kanssa on sitten niin kuin paljon helpompi olla. Näin. Miten sulla muuten, Jasmin, ajottu toi, kun se milloin sulla tuli se, niin kuin semmoinen, mitä sä itse nimität, semmoinen kunnon herääminen? Mihin vuoteen se ajottuu? Oliko se 2020 loppupuolella vai 2019 loppupuolella? Oikeasti mulla menee vuodet ihan. Mulla on kadonnut aikakäsitys ihan täysin. Mutta se oli just niin kuin korona-aikaan ja mä muistan, että loppuvuodesta. No silloin se olisi 2020, koska joo. 2020 se alkoi silloin, helmimaaliskuun taitteessa. Niin oli, joo. Se oli 2020 loppupuolella. Joo. Niin silloin. Joo. Joskus varmaan syyslokakuun aikaa. Ja hirveän henkilökohtainen kysymys. Mihin sulla ajoittui se niin kuin toi abortti? Oliko se oli ennen tätä? Joo. Se oli 2019 loppukesä. Mitä sä ajattelet abortista? Se on... Mä voin kertoa aluksi vaikka sen oma henkilökohtaisen kokemuksen. Niin... Koska mä en ajatellut kysyväni tätä ollenkaan. Mutta koska me nostettiin tää ja mä tiedän, että tuolla on ihmisiä... Mm.
koska mä, kun meillä on semmoinen jännä juttu, kun sitäkin on tosi vaikea tätä niin kuin meidän suhdetta, avataan sitä tuossa jossain kohtaa. Joo. Mutta mulla on samaan aikaan, niin kuin, se on niin monisäikeinen, mutta sitten samaan aikaan mulla on jotenkin semmoinen hirveän niin kuin isoveljellinen suhtautuminen suhun. Ja semmoinen, että kun mä oon nähnyt tota sun tarinaa niin pitkän aikaa, niin sellainen, että mä tiedän, että ihmiset kattoo, kun sanotaan nyt vaikka, että sä alat tekee sosiaalisessa mediassa jotain, tai ihan vaikka valtamediassakin jotain, niin susta tulee pikkusen epätodellinen. Ne asiat, mitkä sulle on tapahtunut, sä oot semmoinen niin kuin hahmo, jolle on tapahtunut erilaisia asioita. Niin kuin hahmo, joka on tehnyt OF:ää, hahmo, joka on tehnyt abortin, hahmo, joka tekee energiahoitoja. Niin just tavallaan sitä mä haluan sitä ihmistä ehkä niin kuin piirtää esiin. Sitten kun ihmiset varmaan miettii, että mitä sä ajattelet. Joo. Ja miten sä niin kuin oikeutat henkisenä ihmisenä asioita, tai mikä se on sulla se moraali. Mm. Niin mitä sä ajattelet siitä aborttiasiasta? Mä tunnen ja tiedän ihmisiä, ketkä on vaikka tehnyt monta aborttia elämänsä aikana. Joo. Ja mun mielestä siinä tulee jo niin kuin kysymykseen se, että miksi? Niin. Että miksi se on niin normaali, että sit kun tulee uudestaan raskaaksi, niin sit ei olla valmis ja sit mennään hakemaan. Mm-hmm. Niin mun mielestä se on sellainen asia, että sä tiedät, että mä en tuomitse ketään, koska kaikilla on se oma polku. Se on sellainen asia, minkä mä toivoisin, että sitä ei... Tai että ihmiset miettis siinä vaiheessa, että miksi sit menee tekemään aborttia vaikka neljännen kerran. Että mä tiedostan sen, että mä en pystyisi ikinä tekemään sitä toista kertaa. Mm. Se, mitä mä kävin sen ekan kerran aikana läpi, oli jotain niin tuskallista. Mä en ole ikinä kokenut niin hirveät kipua henkisesti ja fyysisesti. Ah, vitsi, mä herkistyn. Ja sitten just se, että kun on aina halunnut äidiksi, niin et se on vieläkin vaikka mun sisko just synnytti. Ja silloin, kun me saatiin kuulla tämä uutinen, mä olin nähnyt just, että näkyi tosi paljon hänestä. Ja meillä on tosi vahva sieluyhteys lapsen kanssa. Niin mähän romahdin ihan täysin. Ja totta kai mä olin siis niin onnellinen ja iloinen mun siskon puolesta. Mm-hmm. Mutta siinä vaiheessa mä olin tosi kiitollinen, että mun sisko ja mun äiti ymmärsi, että mä en ole vieläkään käsitellyt sitä. Ja sen jälkeen mulla alkoi sellainen uusi prosessi. Kahden mulla alkoi ihan polttaa tällä hetkellä kohdus silleen kunnon aktivoituminen ja puhdistus. Yeah. Mutta se ei todellakaan ollut helppo päätös. Ja mä en kadu mitään mun elämässä. Joo. Ja mä tiedostan, että se kuuluu tehdä. Ja vielä tällainen juttu siihen, että mä olin siis pillereillä. Siis silloin, kun sä tulit raskaaksi? Joo. Eli sun ei pitänyt tulla ei raskaaksi? Ei todellakaan. Aha, kato, en mä tätäkään tullut. Joo. Okei, okei. Niin, tässä on vielä niinku semmonenkin juttu. Joo. Että siinä oli kaikki mahdollinen mukana, että sitä ei olisi tapahtunut. Ja se tapahtui silti. Joten sen oli vaan pakko käydä läpi. Ja sitten taas mitä tulee mun siihen ensimmäiseen parisuhteeseen ja pahoihin voimiin. Mm. Ja missä on oltu mukana ja mitä tehty ja kaupattu sielua ja muuta. Niin se, että mä koen, että se oli myös sellainen uhraus tietyllä tavalla. Tämä on aika hurja. On. Ja mä en tajunnut tätä ennen kuin... Tajusitko sä niin kuin mun kautta keskusteluja, mitä me käytiin, vai Joo, sen kautta ja sitten on yhden toisen henkilön kanssa jutellut tästä, niin hänellä tuli kans heti sama. Ja sit mulla tuli nyt pufon jälkeen tosi vahvasti ja voimakkaasti, mä tajusin tämän asian, että se abortti, se sielu, eihän se sielu ole edes kiinnittynyt vielä, mutta se pelasti mut. Se oli se tehtävä. Joo. Niin, joo. Nythän tuolla saattaa olla katsojia ja kuulijoita, jotka miettii, että mitä pahoja voimia, että mitä sä niin kuin tarkoitat. Mm. Tarkoitatko sä ihan tämmönen niin kuin uhraus? Joo.
Ja se, että mä en ole ikinä saanut tähän suoranaisesti vastausta. Joo. Ja en tiedä, kummalla puolella nykyään henkilö on. Ja, eli tämä lapsen isä. Joo. Mut, joo. Joo. Ja mä en ole halunnut just julkisesti puhua, joo, koska mä en halua toiselle mitään pahaa. Joo. Ja mä oon repinyt sielun sopimukset ja mä oon repinyt kaikki energeettiset siteet ja niinku, ei ole mitään enää. Mm. Ja myös hänen seurauksena niin mulla oli pitkään siis entiteetti. Ja ekoi hoito, missä mä kävin. Mun mentori on yksi jenkistä, ei siis jenkeistä, Yhdysvalloista kotoisin. Ja. Niin hän putsasi mult just kohdun ja kaikki mitä oli syntynyt seksuaalista traumaa hänen kanssaan. Ja poisti tämän entiteetin ja teki suojaukset. Ja tiedätkö, musta tuntui, että musta revittiin niin iso osa pois. Että senkin takia mä olin silleen, että kuka mä oon. Hmm. Et kun se joku, mikä oli tarrautunut muhun kiinni niin voimakkaasti, niin sitä ei enää ollut. Hmm. Ja tääkin on tosi henkilökohtaista, mutta mulla ei ole mitään filtteriä, niin mä annan tulla. Niin, siis sen hoidon jälkeen, kun se puhdisti mun kohdun, niin mähän siis seuraavat 2 yötä, niin mä heräsin yöllä siihen, että mä olin pissannut sänkyyn. Mä heräsin niinku ihan mun omasta pissalammikosta. Mä olin silleen, että okei. Aika moista, niin kuin, mitä kaikkea on sit lähtenyt puhdistautumaan. Mitä sä ajattelet, että siinä tapahtui? Rentoutuiko sulla niin kuin se alue vai mitä siinä? Niin kuin? Mä koin, että siellä oli tosi paljon, tai se miten mä näen sen, niin siellä on tosi paljon ollut sellaista stagnant energy, niin kuin tosi paljon sellaista kiinni huonoa kiinnittynyttä energiaa. Joo. Se ei ole päässyt purkautumaan. Joo. Aika hurjaa. On. Aika todella hurjaa. Ja joo, mä näistä niin kuin entiteeteistä olen puhunut. Mullahan on siis silleen, minkä mun katsojatkin tietää. Ja ihmiset saa mun puolesta suhtautua miten haluaa. Kyllä. Mutta mähän kuulin näistä niin kuin possession, eli erilaisista riivauksista ja tällaisista varjoentiteeteistä. Niin mun rippi isältä 14-vuotiaana. Vuonna 1995. Mä olin täyttämässä 15. Ja silloin juuri siihen aikaan, kun mä koin sen oman silloin uskoon tulemisen tosi nuorena poikana, niin silloin mä kuulin, kun hän oli tää mun rippi-isäni oli tehnyt manauksia. Ja siis poistanut näitä entiteettejä ihmisistä. Niin mä, niin kuin joka asia täällä maailmassa on semmoinen, että mä suhtaudun silleen vähän niin kuin suolarakeen kerran, mutta sitten tavallaan, että jos niin kuin sama teema nousee, että sä kuulet eri ihmisiltä, eri kulttuureista, eri uskonnolliselta taustalta tai jopa niin kuin psykologiselta taustalta tai muuten, että niin kuin me puhutaan jostain tällaisesta ilmiöstä, jossa ihmisen persoonallisuus muuttuu jonkun ulkoisen energeettisen tekijän seurauksena. Niin sit mulla tulee semmonen, että mikä tää on tää juttu? Miksi mä kuulen tän saman tarinan vuosikymmenestä toiseen eri paikoissa? Ja toi on myös, niin kuin mitä siihen tuli, siihen entiteettiin, mikä oli. Niin mä olin sitä ennen käynyt siis energiahoidossa. Joo. Mä en siis itse ole tehnyt silloin vielä mitään. Mä en ole niin kuin tiedostanut, että on se kyky luonnollisesti tehdä sitä. Hmm. Ja kävin ja sit matkalla sinne mä mietin, että hetkonen, että miksi mä oon menossa sinne, että musta tuntuu, että mä en edes tarvii nyt energiahoitoa. Niin, eli sulla rupesi niinku vastustamaan niin sanotusti. Joo, mun intuitio alkoi huutaa tosi voimakkaasti. Joo. Mä menin sinne ja sit koko sen niinku hoidon ajan ja mitä me keskusteltiin siinä aluksi, niin mä olin silleen, että wow, että nyt niinku hän on laittamassa jotain muhun hänestä. Jotain niin kuin negatiivista. Ja. Ja sen hoidon jälkeen mä menin kotiin ja mun silloinen kumppani niin ei mennyt kauaa, kun mä olin siinä kotona. Ja se oli ihan silleen, että mitä sulla on niin kuin tapahtunut? Että sä oot ihan, niin kuin, ihan monsteri. Silleen, että et tulee niin kuin tosi niin kuin huono vipa, että mitä sulle tehtiin. Mm. Ja sit siihen aikaan tää oli se, mikä johti mut sit sinne mun mentorin luo, ketä on Yhdysvalloista. Ja. Niin
siihen aikaan, kun se poisti entiteetin, niin siellä oli just auennut myös sellaisia pimeitä portaaleita. Ja niitä hän putsasi ja sulki. Mutta mä tiedostan, että se syy, miksi on ollut vaikka entiteetti ja tämä hoitokokemus, niin niiden avulla musta on tullut ja koko ajan rakentuu se niin sanottu parantaja. Mä en tykkää siitä sanasta, mutta anyway. Niin, tai niin, energiahoitaja niiden kokemusten kautta, koska mä tiedostan sen. Että siinä on niin iso vastuu. Ja se, että ne asiat, mitä on tapahtunut, niin nyt mä pystyn itse nykyään auttamaan muita niissä asioissa. Joo. Että se on se, että mitä puhdistaa itsessään, kuinka puhdas se sun kanava on, niin sä pystyt puhdistamaan niitä muissa. Mm. Koska sä oot vaan se välikappale ja se, mikä kulkee sun läpi, niin se kulkee puhtaammin. Joo. No nyt mun pitää esittää, tässä tulee näköjään mulle tulee sellaisia niin kuin katsojien kysymyksiä joo. Tässä samalla. Mikä sun läpi kulkee? Mitä sä kanavoit? Jumalan valoa. Jumalan valoa? Kyllä. Joo. Niinpä. Joo. Ja mä en ole siis käynyt mitään kursseja. Mä aloitin yhden reikikurssin joskus aikoinaan ja jätin sen kesken. Ja se on hauska, mä oon ollut just astrologitulkinnassa. Ja. Niin siellä just mulle sanottiin, että voi jos se on ihan turha, mihin kurssille sä meet tai muuta. Et ei tarvi olla kuin siellä päivä, niin sä oot silleen, no niin, että mitäs muutta. Joo, se on vähän sama kuin tuota... Kun mulla on kanssa ollut semmoinen olo, että pitäisiköhän mun niinku opiskella jotain. Mm. Kun siis, no mä nyt en halua itsestäni puhua, mutta ihan silleen vertaistukena voin jakaa. Niin kun mullakin on vähän niin kuin, ja tästä mitä me ollaan puhuttu viime vuosina, tämä niinku huijarisyndrooma. Mm. Et vitsi, että niinku, et kuka mä oon niinku tekemään mitään, sanomaan mihinkään mitään. Niin. Mutta kun se tulee niinku luonnostaan. Kyllä. Se on se meidän kummankin sielupolku ollut aina. Ja sit mäkin olen miettinyt, että pitäisikö mun opiskella jotain, että pitäisikö mun opiskella niin kuin lyhytterapeutiksi tai niin kuin energiahoitajaksi tai TRE-ohjaajaksi tai jotain muuta. Ja mulla on tullut tää ihan sama, niin kuin, ei nyt millään pahalla niin kuin TRE-tä kohtaan, mutta niin tuota... Mulle siis kaksikin hyvää kaveria sanoi, että no, sultahan viedään luvat niin kuin viikossa, kun sä rupeat niin kuin tuolla sun syvyystasolla tekemään sitä. Niin, niin. Niin silleen, että et sit saa heti sen kerettiläisen leiman, että niin. Enkä mä mahu mihinkään laariin. Et musta se on paljon, mun mielestä se on paljon parempi, että mä teen sitä, mitä mä teen, vaikka meditaatio-ohjauksia ja muita, niin mä teen sillä syvyystasolla, kun millä mä sitä teen, ja sit ihmiset voi ottaa tai jättää. Että jos se tuntuu, että se kutsuu sua, niin tervetuloa. Mutta jos ei, niin se on täysin ok. Ja myös se syvyystaso, millä sä haluat työskennellä, niin sehän on sinusta kiinni. Koska tää on vapaan tahdon paikka. Ei me niinku... Mut kun mä inhoon, mä oon niin vapaa sielu, mä inhoon näitä laareja ja lokeroita, mihin ihmisiä laitetaan. Tai mihin mun pitäisi mahtua. Ja mä luulen, että sulla on ihan sama. On. Siis mä en tykkää leimoista. Mä en tykkää sitä, että on just niitä kategorioita. Ja se, että just monet vaikka kokee, että sä kuulut siihen New Age-lahkoon tai muuta. Sitten on silleen, että anteeksi, että mikä niinku... Mikä? Niin kuin, mikä on se juttu, mikä saa sut uskomaan, että mä oon siinä New Age-lahkossa? Että onko se, että mä nostan intuitiopakasta kortteja tai niin kuin jotain muuta vastaavaa, on kristalleja ja teen energiahoitoa? No. Ja tämän voin myös valottaa mun matkasta. Koska... Anna men. Joo, tosiaan mun äiti on siis uskossa. Ja mun isoäiti on kuulunut helluntaiseurakuntaan ja myös ollut kristitty. Joo. Siinä on tosi tällainen. Ja... Se usko, mihin mä oon kasvanut, niin on kaiken hyväksyvä. Mm. Se, että vaikka mä oon alkanut puhua äitille, vaikka
ufoista tai mitä kaikkea tuolla on tai miten mä koen tai miten mä kanavoin ja näin ja näin ja näin. Ja äiti monesti sanoo, että no, et tää meni nyt ihan yli hilseen mulla, mutta hän kuuntelee ja hän haluaa ymmärtää. Ja mun mielestä se on niinku hienointa siinä. Ja sen kanssa mä oon tosi paljon just keskusteltu siitä, että kun monet, ketkä on vaikka kääntynyt uskoon, niin tuomitsee tosi helposti. Ja se on se usko, että mä en ole kasvanut semmoisessa, vaan se on kaiken hyväksyä. Ja mulla kävi sellainen vaihe läpi, tai kävi sellaisen vaiheen läpi, missä mä aloin kyseenalaistaa kaikkea, kun yhtäkkiä kaikki alkoi kääntyä just uskoon, kun oli tää buumi. Niin se oli silloin jo, mitä pari vuotta siitä on, nyt tulee aika, jotain semmoista. Ja silloin mä olin silleen, että okei, no, mä otan nyt vähän breikkiä tästä, mitä mä niinku teen ja tiedätkö, kristallit kaappiin ja joogamatot rullalle ja siis silleen, että mä halusin hetken kyseenalaistaa kaikki ja sen mun uskomuksen. Sitten mä laitoin äitille viestiä, että hei, että mä haluaisin alkaa lukea Raamattua, että mitä sä suosittelisit ja hän kysyi mun tädiltä ja niin kuin muilta ja näin. Ja sitten mä aloin lukea sitä ja siihen aikaan mä seurustelin naisen kanssa. Niin voit kuvitella, että kun ristiriitaiset fiilikset siinä tulee, kun sä tiedostat, että mut pitäisi kivittää. Että niin kuin, että on niin, kuin niin väärin, mitä mä teen. Että mä rakastan samaa sukupuolta olevaa vaikka. Ja mitä enemmän mä luin sitä, siis Raamattuhan on täynnä todella hyviä asioita. Ja se merkitys, mikä niissä on ja se syvempi merkitys, niin sehän on mieletön. Ja sieltä voi saada niin paljon. Mutta mitä enemmän mä lähdin lukea ja että jos sitä lukee vaan niin kuin lause kerrallaan ilman, että menee syvemmin siihen, niin sehän jää tosi ontoksi. Ja silloin mulla tuli sellainen olo, että okei, että mä en ole ainakaan niin kuin kokonaan hylkäämässä mun kristalleja ja kortteja, että tää on ihan fine, mitä mä teen. Ja mä kävin tosi pitkät keskustelut siitä mun äitin kanssa, koska se ymmärsi sen, mitä mä kävin läpi. Ja nyt mulla on tullut vielä vahvempi se mun oma usko. Ja mitä tulee vaikka Jumala-sanakäsitykseen, niin mähän pitkään en pystynyt käyttää sanaa Jumala, koska se merkitys katosi siitä kokonaan, koska se oli yhdistetty kirkkoon. Ja se tuntui jotenkin tosi epämukavalta musta. Mut sit kun alkoi ymmärtää sen Jumalan, niin kuin Jumala-sanan oikein kunnon todellisen merkityksen, mikä se on itselle, niin tiedätkö, kaikki vaan aukes. Mä olin sellainen, että wow, että tämä kaikki on sitä. Ja se on meissä kaikissa. Ja se on, se miten mä näen Jumalan, niin se on liikkuva, vähän niin kuin joku, miten mä sanon, se on liikkuva valopallo tuolla kaiken niin kuin mustan tyhjyydessä, mikä on luonut kaiken. Ja mulla on kaikki sitä, niin kuin just tänään, kun puhuttiin siitä, että kun aika on illuusio, niin se, että me ollaan koko ajan siinä alkutekijöissä, siinä Jumalassa. Ja tämä kaikki, mitä tapahtuu nyt, on vaan harhaa ja illuusio. Koska on jo tapahtunut se päätöspiste, missä Jumala on silleen, että okei, tämä on tullut koettua. Ja me ollaan kaikki palattu sinne. Niin se on ihan, mulla tiedätkö aina lähtee silleen niin. Se on ihan uskomaton tunne. Ja tämä kanavointi mulla tuli itse asiassa Pufon jälkeen. Joo, ja puhutaan sitten Pufostakin tuossa. Joo, siis mulla on niin pitkä itsellä kanssa se, niin kuin, se henkinen polku, kun se alkaa niin kuin ihan lapsuudesta mulla. Ja sitten mä en pelkää käyttää sitä Jumala-sanaa, mä en pelkää puhua pyhästä hengestä, jonka kanssa mä työskentelen, mä en pelkää puhua niin kuin Jeesuksesta tai Kristuslinjasta tai muuta, mutta mä tiedän, se termistö, mitä mä vaikka käytän, niin mä tiedän, että kristityt tulee linjoja pitkin, koska mut nähdään niin kuin jonain uushenkisenä, haraopin levittäjänä, kerettiläisenä. Ja sitten sit voi olla, että uushenkiset ihmiset kans kokee sen niin kuin tosi vieraana, että mitä tää uskonnollisuus nyt on. Mut kun mä oon kans saanut niinku nähdä sen niinku, tai kokea sen niinku Jumalan ykseyden
ja sen uskomattoman rakkauden ja sallivuuden. Ja kun kaikki se tuomitsevuus, niin se on ihmisestä. Ja siksi mä oon aina vähän vierastanut seurakuntia, lahkoja, heimoja, kaikkia tällaisia niin kuin, raamatun lukupiirejä. Sama kuin ihmeiden oppikurssin kanssa mä oon tehnyt töitä 13 vuotta. Ja mä en missään nimessä ole halunnut IOK-piireihin. Mm. Vaikka mä luulen, että Suomessa voi olla tosi hyviä ihmeiden oppikurssipiirejä tai tutkimuspiirejä, mutta siinä on aina se vaara, että kun me ollaan tässä ihmisyyden kokemuksessa, niin me ollaan vielä jumissa. Me ollaan vielä siinä pahassa unessa jumissa. Niin kuin sä sanoit, aika ei ole olemassa, aika on illuusio. Mutta me ollaan tässä illuusiossa vielä sisällä. Niin silloin meillä on aina se mahdollisuus, että me ymmärretään väärin se, mitä me luetaan. Tai me aletaan tulkitsemaan sen meidän ekorakenteen ja tuomitsevuuden kautta sitä. Ja sitten se menee niin kuin, no eksäni sanastoa lainatakseni, vihkoon. Mm. Eli se lähtee niin kuin ihan harhapoluille se homma. Ja kun tätä tapahtuu vuosisatoja, pahimmillaan vuosituhansia, niin miten kauas me päädytään siitä alkuperäisestä opetuksesta tai sanomasta? Ja aina välillä, enkä mä nyt halua mitenkään niin kuin kristittyjä niin kuin dumata tässä. Ei. Mutta jos mä niin kuin ajattelen esimerkiksi, että mitä Jeesus teki? Se menee sinne niin kuin prostituoitujen ja murhaajien keskelle. Ja mitä se tekee? Se tuo rakkauden, Jumalan valon. Ihmisiä, jotka on syyllisyyden tunteen täyttämiä, niin koskettaa ja sanoo, että sussa ei ole mikään vikana. Että sä oot armo ja rakkauden arvoinen. Niin sitten taas, kun ajattelet, mitä kristityt tekee, niin ne kertoo, että miten paska ihminen sä oot ja miten väärin sä tämän maailman näet. Niin mun mielestä Jeesus ei tehnyt sitä. Ei. Ja mun kanssa saa olla tästä eri mieltä, mutta kun se on, se tuomitsevuus, se on ihmisestä. Se ei ole Jumalan kvaliteetti. Mm. Ja sitten kun Raamatussakin ihmiset, että Jumala sanoi, että minä olen tuomitseva, mutta mitä jos se tuomio on anteeksianto ja armo? Eikä mikään helvettiin kadottaminen, vaan se tuomio on se, että sun havainto itsestä, siitä sun syyllisyydestä, perisynnistä, sinä olet vapautettava siitä. Sä et ole tehnyt mitään väärää, sitähän on anteeksi anto, sitä on synnin päästö. Mutta jengi ei hiffa. Jengi ei hiffa. Niin, siis tiedätkö, mä just aina sitä naureskelen, että kaikkea mitä on elämässäkin tapahtunut, just olisit kyse noista aborteista tai teen energiahoitoa ja muita, niin mut olisi poltettua roviolla monta kertaa. Monta kertaa. Ja ehkä, koska me ollaan silleenkin kerettiläisiä, että me uskotaan tähän niin kuin reinkarnaatioon, niin eiköhän meitä ole aika monta kertaa poltettu myös roviolla. Niin siinä on aivan varmasti jo. Kyllä, viereisissä. Joo. Ai kauheeta. Että taas kerran meni näin. Joo. Joo. Ehkä ei tässä elämässä. Joo. Joo. Mutta siis tämähän se on, ja sitten tavallaan ehkä siksikin mä halusin kysyä tuohon niinku silloin aiemmin, että mitä sä kanavoit, koska niinku uushenkisyydessäkin tai uushenkisyyden piirissä, niin se on melkoinen rumsauden sarvi. Ja mä tiedän, että sä oot yhtä kriittinen kuin minä. Niinku et vaikka mä silleen hyvin lempeästi katsoin, enkä mä pyrin niinku tuomitsemaan, mutta sitten mun mielestä tämä niinku vähän tällainen... Miten sitä nyt sanotaan, semmoinen 11 dimensio, niin kuin ei ole pahaa, ei ole väärää, on ihan sama käytäksä mustaa vai valkoista magiaa, niin me valitettavasti ollaan tässä ihmisyyden kokemuksessa mun mielestä tällä hetkellä, ja tämä on dualismin maailma, ja täällä on oikea ja väärä, ja tämä. Niin kuin mä aamulla sanoin, että jos mä nyt otan, niin kuin, että sä voit vaikka miten olla tuossa illuusiosta, ei ole oikeaa eikä väärää, ja kaikki kipu on vaan mun mielen luomaan, niin kuin se viime kädessä onkin. Mm. Mutta tosiasia on se, että jos mä otan leipäveitti ja tökkään sen sun mahaan, niin kyllä sä tunnet kipua. Mm. Koska me nyt ollaan tässä kuitenkin. Ja kun meidän kuuluu olla. Niin. Ja kokea tämä. Tässä tiheydessä. Mm. Ja se niin kuin välillä just unohtuu, että kun koitetaan päästä just siihen tilaan, että ollaan ainoastaan siinä valossa. Niin. Niin. Tämä kokemus, tämä ihmiselämä, mä näen sen sellaisena oppiläksynä. Meidän sielu on tullut tänne kasvamaan ja oppimaan. Ja totta kai tekee se tehtävä, eli vaan olemalla ja levittämällä sitä valoa. Mm. Mutta ne tunteet pitää käydä läpi.
Se on se avain kaikkeen. Niinpä. Niinpä. Mihinhän me tästä nyt mennään seuraavaksi? Mennään tähän hetkeen ja tuohon sun hoitajuuteen. Sä siis teet niinku energiahoidoksi kai sitä voisi kutsua, mitä sä teet. Joo, se on hauska, koska monet, jotka on käynyt mulla energiahoidossa, niin sanoo, että on kyllä aikaisemmin käynyt energiahoidossa, mutta tää oli kyllä ihan uudenlainen kokemus. Mm. Että ei ollut niin kehollinen kokemus vaikka. Mm. Tai että on ollut niin voimakas. Ja se mulla kesti aika pitkään, että mä pystyin astumaan siihen mun rooliin ja tehtävään täällä. Koska mun piti olla ihan 120% varma, että mä pystyn luoda sen turvallisen tilan toiselle. Mm. Se, että mä pystyn olemaan ihan, tiedätkö, seisoo mun jaloillani ihan täysin. Mm-hmm. Ja se, että mä oon puhdas kanava. Totta kai koko ajan tekee sitä työtä, mutta se, että mun piti olla tietyssä pisteessä. Mm-hmm. Ja henkioppaat huutaa yli vieressä, että hei, nyt pitäisi niin kuin astua siihen. Mm. Ja tasan vuosi sitten, silloin 11. niin julkaisin, tulin niin sanotusti ulos kaapista uudelleen. Mm. Ja taas vaihteeksi. Joo, vähän eri teeman suhteen. Joo. Niin sitten siitä niin kuin lähti kaikki. Ja toi on recalibration hoito, mitä mä teen. Ja. Eli uudelleen kalibrointi. Ja silloin kun mä teen etähoitoja, niin tosi monesti mulle näytetään, riippuu totta kai hoidettavasta aina. Mutta tosi usein mä näen ihmisen sielurakenteen. Ja sieltä linjaan, putsaan. Ja just se putsaustyö, mitä mä teen, niin se menee tosi syvälle. Mm. Ja mulla aktivoituu myös valonkieli. Ja tähän valonkieleenkin liittyy sellainen, että mä näytin mun äidille joku 1,5 vuotta sitten valonkieltä. Mm. Ja mun äiti alkoi itkeä. Ja mä olin ihan se, että oho, et nyt osui niinku tosi syvälle tää. Mm. Ja sit äiti kertoi, että ei, että tiedätkö, että kun sun isoäiti on aina rukoillut tuolla kielellä. Että hän on lapsesta asti kuullut, kun äiti on rukoillut sillä kielellä. Ja sun isoäiti oli myös uskossa? Oli. Joo. Niin se, että... Ja siis se on hauska, kun me ollaan keskusteltu tästä mun äitin kanssa, niin sitä aina harmittaa, että hänelle ei ole vielä aktivoitunut. No, mutta se on tosiaan siirtynyt mulle. Ja mä muistan, mä olin Lapissa silloin käymässä. Ja olin saunassa. Ja yhtäkkiä vaan. Se lähti. Täältä tulee. Ja. Se on siis siinä on ihan uskomaton voima. Ja noiden hoitojen aikana, niin tosi monesti aina ihmisillä nousee tietyllä lailla aina käsi. Mm. Ja just mä puhuinkin siitä mun Instagramissa, että se on vähän kuin sielujen moikkaus. Mä alkaa hymyilyttää niin valtavasti aina kun mä näen sen liikkeen, koska se on se merkki mulle, että okei. Se on aktivoitunut. Ja tosi monella noiden hoitojen aikana on kuullut myös sitä, että niillä itsellä aktivoituu se. Mm. Ja ne lähtee puhumaan. Ja todella paljon kehollisia kokemuksia. Että monet on niin kuin hoidon aikana ihan silleen puhdistautuu. Koko keho vaan kramppaa ja sieltä tulee kaikki traumat pintaan ja ulos. Ja et se voi olla tosi myös niin kuin rankka kokemus. Ja mä sanonkin sitä, että mulla on saanut 30 minuutin puhdistushoito, että se on sellainen, että sä käyt kampaajalla freesaamassa sun tukkaa. Mm. Ja sitten on se recalibration hoito, että sä meet kampaajalle ja sit sä vaihdat ihan kunnolla sun tukan väri. Että se on aika studiikamaa. Mm. Mut ei kaikille. Että siinkin on se, että kuinka paljon, mikä on tarkoitettu sulle. Mm. Että monet on vaikka, yksi mun asiakkaista on sellainen, että hän ei ole kokenut mitään niin kehollista sen hoidon aikana, että se on tuntenut vaan sellaista energiavirtausta vähän ja ekan kerran se oli vähän se, että okei, että olikohan tämä nyt, niin kuin, menikö perille? Mm. Ja sitten mulla tiedätkö, ihan meni niin kuin, tuntui, miten kanava oli auki ja näin. Sitten meni siitä joku ehkä kuukausi, niin hän laittoi viestiä, että hei, että nyt on alkanut tapahtua sellaisia asioita elämässä, että musta tuntuu, että se hoito liittyi siihen. Okei. Okay. Mä voisin varaa sulle uuden ajan. Joo. Että se... Monet on eronnut parisuhteista tai
on tapahtunut tosi isoja muutoksia elämässä ja mulla on yksi pariskunta, ketä natuilla kävi mun hoidossa, niin sen jälkeen niiden elämä mullistui ihan täysin. Ja ne alkoi näkee enkeleitä. Hoidon aikana ja sen jälkeen näki viikon ajan enkeleitä. Ja monet sanoi, että on sellaisessa rakkauskuplassa. Mm. Ja nekin alkoi just meditoimaan paljon ja tiedätkö, se on vanha elämä unohtui täysin. Mm. Et se on ihan mieletöntä. Mutta se, että tuohon liittyy niin iso vastuu ja se, että mä sanonkin aina kaikille, että jos tulee mulle hoidettavaksi, niin välttämättä sun perheenjäsenet tai sun kumppani tai ystävät, niin niiden ei kuulu välttämättä tulla mulle hoitoon. Mm. Et mä haluan, että se lähtee tiedäkö ihmisestä itsestään, että se on se intuitio, että hei, mun pitää mennä tuon luo. Mun pitää tulla sulle hoitoon. Se on niinku se, mistä mä puhun kanssa. Ja kun pitää olla niin tarkka se, että kun on nyt omakohtaisia kokemuksia just hoitajiin liittyen, että on avattu pimeitä portaaleja ja muita, niin on tosi kriittinen. Enhän mä anna itteeni hoitaa, kun ihan siis, no, harvaan. Ja en oo nyt vähän aikaan käynyt. Mitä sä tarkoitit tuolla, kun sä äsken tuossa puhuit, että aika monet kanavoi vähän yhtä sun toista. Tarkoitatko sä tätä niin kuin väärää valoa niin sanotusti? Mistä puhutaan? No, mä siksi haluan kysyä, koska mä luulen, että aika monia katsojia ja kuulijoita kiinnostaa nämä. Joo. Eli sä näet, että energiahoidossa voi toimia myös tämmöiset huonot entiteetit tai niin kuin, onko se nyt oikein puhua demonisista voimista tai mitä sanaa sä käyttäisit? No mä käytän ehkä just siellä false light, eli niin sanottu väärä valo. Joo. Ja siinä on tosi isoja niin kuin rakenteita ja se on tämän matriksin sisällä. Eli siihen on tosi helppo ajautua. Joo. Ja tästä tosi paljon puhuu. Tämä on yksi syy, miksi mulla on ollut just yhteys tähän henkilöön, ketä on tullut mun elämään mentoroimaan. Mm. Niin hän puhuu tosi paljon tästä ja näistä rakenteista. Ja se on hauska, kun aina kun mulla tulee joku kanavointi näihin liittyen, on se sitten, puhutaan vaikka Galactic Federation, niin mulla tulee heti semmoinen mahakipu, siis tosi niin kuin kova kipu. Ja mä tiedostan, että se ei ole hyvä merkki. Ja sit menee ehkä joku, tai niin kuin tämän kun mä tajusin, niin meni joku muutama päivä, niin sitä mun mentori laittaa tiiäks, ison postauksen, että oli kanavoinut samaa ja tiiäkö, niin kuin, että mitä on, miten se näkee sen ja muuta. Ja se on opettanut mua kans tosi paljon näkee sen. Mm. Mutta tääkin on tosi tärkeää, että on se ihan sama, että kuka on sun vaikka henkilökohtainen näkijä tai mentori tai mitä tahansa, niin loppujen lopuksi saat itse se. Mm-hmm. Kanava, sun pitää mennä ittees ja kysyä ne kysymykset ja oppia. Sä et voi ikinä niin kuin, luottaa tavallaan siihen toisen sanaan, vaan sulla on se oma intuitio ja sulla on se oma polku. Mm-hmm. Et mä koen, että noissa hoidoissa tosi paljon tulee liittyen sitten hoitan omiin traumoihin esim. Mm-hmm. Mitä lähtee purkaa. Ja sen takia on ollut tosi tärkeää mulle se, että on päässyt purkaamaan niitä asioita. Mm-hmm. Ja nykyään mä huomaan, että jos mulla tulee joku pinnalle joku asia, ja mä oon ihan silleen, että hetkone, että onpa outo juttu, mitä pitää nyt lähteä työstämään. Mm-hmm. Niin sit voi olla, että viikon päästä mulla on hoito, ja tää asiakas kertoo mulle, että hänellä on ollut tämmöstä. Niin se, että heti kun mä oon putsannut sen itsessäni, sen asian, niin mä pystyn välittämään sen toiselle ja puhdistaa sen toisessa ja aktivoimaan. Mm. Joo, mä oon puhunut jonkun verran omilla videoillani siitä, että kun me mennään semmoiseen, mä käytän semmoista termiä kuin esoterian maailma, kun me mennään tuonne henkimaailmaan sisälle, niin sinne käydään niin kuin yhdestä portista.
että ei ole mikään semmoinen, niin kuin, että tässä on tämä valoisan puolen ovi ja tässä on tämä pimeän puolen ovi, vaan sä menet yhdestä ja samasta portista ja napsautat itse sinne sisälle. Ja sit sun täytyisi tietää, kuka sä oot, mitä sä oot tekemässä. Varsinkin kun ihmiset menee just omien traumojen, koska traumathan on ihan selvästi portteja tällaisille asioille. Että kun meillä vaikka trauma aktivoituu, niin ihmisten persoonahan voi vaikka muuttua. Ja siinä jo mä näen, että no, psykologinen näkemys tähän voi olla erilainen. Mutta mä näen hyvin paljon tällä energiatasolla asioita. Että siinä kohtaa tavallaan sussa on niinku aukko, mistä se pääsee se. Niinku se tumma energia toimimaan sinun kautta. Ehkä sun tietämättä. Eikä se tarkoita sitä mitään, että sä olisit niinku täysin sen jonkun energian vallassa. Ei. Tämäkin on väärä käsitys. On. Et semmoinen niinku joku mielikuva jostain niinku manaaja-leffasta, semmoisesta niinku demonic possession. Ei se ole sitä. Vaan se tarkoittaa, että kun se traumakäyttäytymismalli, siihen tulee semmoinen käsittämätön energia ihmisiin kyllä. Että ihminen voi alkaa vaikka sabotoimaan omaa elämää. Ja se ei tiedosta sitä. Ei. Ja tätä on vaikka addiktiokäyttäytyminen tai, niin kuin, tai mikä tahansa. Niin kuin seksuaalisuuteen liittyy paljon ihmisillä traumoja. Väkivallan harjoittamiseen tai väkivallan kohteena olemiseen. Ne on niin kuin just niitä traumaportteja. Niin jos näitä on ihmisessä ja niitä ei ole käsitellyt, niin sä altistat itsesi tietyille asioille, jotka ei ole niin hyviä. Ja sit jos sä meet henkisen egon kanssa sinne, et hei, voisinko mä olla aika kova energiahoitaja? Et saisinko mä vähän kykyjä? Niin kyllä sulle vastataan siihen. Mutta et mistä se tulee? Ja sit mäkin näen tämmöstä niin kun uushenkisyyden piirissä, että jengi rupeaa niin kun kanavoimaan vähän yhtä sun tätä. Että mulla on tämmöinen treuks, joka haluaa puhua mun kautta. Kuka se on, mistä se on, mikä se on? Tiedätkö, että se puhuu totta? Niin kun mä tiedän, että nämä on ihan hepreää osalle ihmisistä ja ihmiset pitää ihan ufo-juttuina näitä, mitä me puhutaan. Joo, ja se, että mä myös tiedostan sen, että monet kysyy, että no, et mistä me tiedetään, sitten me kanavoidaan niin sitä oikeaa. Ja sekin on ihan validi kysymys. Oh. Ja se, että kyllähän niin kun pitää tiedostaa se, että energiatyöntekijänä, niin mä oon kysynyt myös mun kollegoilta silleen, että tiedättekö se, että kun tulee just se huijarisyndrooma välillä, että tuleeko teille, miten te toimitte ja näin, niin just yksi henkilö sanoi tosi hyvin sen, että se myös pitää meidät nöyränä. Koska heti kun se lähtee sen yli, niin sieltä ei seuraa hyvää. Koska sieltä tulee se ego niin vahvasti. Joo. Ja mihin se sitten tarraa kiinni. Ja se on sitten ihan oma juttunsa. Joo. Ja se, että mä koen, että jokainen, ketä on lähtenyt henkiselle polulle, koska mä voin ihan avoimesti myöntää, että mulla on tullut henkinen ego. Ja se tuli siinä alkuvaiheessa. Se tulee meille kaikille. Niin. Se tulee kaikille. Et silloin, kun oli se korona-aika ja näin, niin totta kai mä mietin silleen, että no miten nämä ihmiset ei nyt huomaa. Ja pidin tiedäkö vähän itteeni muka parempana kuin muut, koska tiedosti asioita. Mutta sitten, kun sen oppi kanssa käsittelee ja se suli pois ja alkoi ymmärtää, niin se oli se game changer. Joo. Ja eihän sitä ennen mulle ei edes tullut sitä kutsua lähteä tekemään vaikka energiahoitoja. Ja ensimmäisellä energiahoitajalla, kellä mä kävin asiakkaana, niin hän sen hoidon päätteeksi sanoi, että mulle ei ikin tule tällaista, että mun pitäisi näyttää asiakkaalle, mutta nyt tuli kutsu. Että mä opetan sua niinku ihan silleen perus, että miten käsitellään energiaa, miten sä tunnet sen ja näin. Se oli ensimmäinen saa signaali, että okei. Nyt kohti tätä polkua. Joo. Ja asiat tapahtuu just oikeaan aikaan. Kaikilla on jumalallinen ajatus. Ihan kaikilla. Joo. Joo, ja tosta me päästään eteenpäin, mutta toi, että mistä tietää, että mikä on oikeeta, niin en mä väitä, että mulla olisi mikään absoluuttinen tunnistamisen kyky itselläkään. Mutta mä niin kun pyydän siunausta ja mä niin kun haluan sinne korkeimpaan niin kun Jumalan linjaan itteni yhdistää ja toimia sitä kautta. Ja mä pyydän aina siunausta vaikka, jos mä teen vaikka ryhmämeditaation tai mitä ikinä.
Ja niin kuin mä myös haluan niin kuin suojata sen tilan. Ja pyydän siunausta ja suojausta sille tilalle myös, missä toimitaan. Ja nämä on tärkeitä asioita mun mielestä, nämä niin kuin käyttää sitä julistamisen voimaa ja sanojen voimaa ja pyytämisen voimaa, kun meillä se on olemassa. Tämä ja se, että aina kaikki hoidot, mitä mä teen, niin se, että kun mä menen toiseen energiakenttään, niin mä suojaan sen tilan. Ja se, että monesti siihen ympärille tulee henkilöitä, hahmoja, enkeleitä ja haluaisi tulla siihen hoitoon mukaan. Ja voi olla vaikka jonkun, no henkioppaat mä yleensä tunnistan heti ja pyydän mukaan, mutta mä pyydän, että ne näyttäytyy mulle Jumalan valon kautta. Ja monesti siellä on sit näkynyt, että ne on naamioitunut joksikun muuksi. Ja sitten on se, että okei, sä et ole tulos. Että eikö tämä tila on suojattu? Sä et pääse. Joo. Ja se on tosi tärkeää. Joo. Mitähän kautta me nyt pyörähditään tässä? Koska sä teit sun eka energiahoidon? Eka energiahoidon mä tein silloin mun tyttöystävälle. Se oli menossa siis kontrollikäyntiin. Siellä oli semmoisia, mä en muista miksikä niitä sanottiin, täällä poskiontiloissa. Poluutteja. Joo. Ja sitten niitä oli tosi paljon ja sitten hän oli pitänyt mennä leikkaukseen niiden takia. Ja oli tietenkin just herännyt ja sitten niinku, oli ihan, että nyt tää tuli niin kutsuna, että pitää tehdä. Ja mä sanoin se, että sä et ole mihinkään niinku, leikkaukseen menossa. Sitten mä tein sitä hoitoa ja välitin ja silloin isoäiti oli tosi vahvasti läsnä. Niin siis mun isoäiti on tosiaan kuollut. Mm. Että hän ei ole siis tässä niin kuin fyysisessä maailmassa ollut mun elämässä ollenkaan. Joo. Ja se viesti, mikä on tullut, on se, että hänen on pitänyt kuolla ennen kuin mä oon syntynyt. Koska se pystyy paremmin opastamaan mua ja olla se mun henkiopas. Niin silloin tosiaan sain sen kutsun ja hoidin. Ja mentiin seuraavan päivän sinne kontrollikäyntiin ja hän tuli sieltä ja sanoi, että ei lääkäri ja hoitaja meidän uskoa, että niitä ei ollut kuin ihan siis muutamia. Ja ei tarvinnut sitä leikkausta enää. Sitten se oli vaan, että en mä kehannut sanoa, että joo, tyttöystävä tuossa teki vähän energiahoitoa edellisenä iltana. Totta kai siellä varmasti just vaikuttanut moni ravinto ja muu, mutta ne oli ollut ihan ihmeissään siellä, että mitä on tapahtunut. Joo. Se oli ensimmäinen kosketus siihen, että mä ymmärsin, että okei, että tästä on apu ihan niin kuin fyysisiin vammoihin tai mitä on, sairauksia tai muuta. Se on hurja sanoa ääneen. On. Tai siis silleen, että niin kuin aika monesti niin kuin energiahoitajat on aika varovaisia lupaamaan myöskään. Niin, niin. Eikä mun mielestä sitä voi niin kuin luvatakaan. Ei todellakaan. Koska se hoitokokemus on jokaiselle niin yksilöllinen. Se on niin uniikki kokemus. Ja sitä mä just sanonkin, että vaikka mulla on jotain videoita, missä mä hoidan ihmisiä, niin just sitä mä haluan aina niin kuin painottaa, että se on aina yksilöllinen kokemus. Joo. Se on just kyse siitä, että missä kohtaa sä oot sun matkalla, mitä sä sillä hetkellä tarvitset, paljon sulla on purettu jo sitä traumaa. Joo. Ja. Kyllä. Viimeisen vuoden aikana sä oot niinku alkanut tekemään julkisesti. Joo, se oli itse asiassa aika iso, tai niinku se mikä sai mut lähteä vielä enemmän tolle polulle, niin oli myös se meidän kohtaaminen. Että alkoi toteuttaa sitä omaa tehtävää vielä voimakkaammin. Että tosiaan silloin, niin, sitten aika lailla vuosi? On, vuosi kun on, joo. Kunnolla kohdattiin. Varmaan tuota lokakuun alussa. Mm. 22. Joo. Mulla oli silloin mehupaasto, sen mä muistan. Joo, niin oli. Niin oli. Joo, ja sä hoidit mua. Joo. Silloin. Ja mä voin niin kuin sanoa katsojille ja kuulijoille, että siis et sekin, että miksi mä halusin sut tähän, niin mä tiedän tälle räppitermeen, että sä oot niinku ihan aitoa shittiä sillä tavalla, että ne oli aika voimakkaita ne hoidot, mitä silloin
tuli, että niin se oli mulle tosi tärkeä siihen kohtaan. Mä luulin, että se oli sulle tosi tärkeä. Että mä olin sulle vähän harjoitusasiakkaana. Niin. Joo. Kyllä. Joo. Just näin. Joo. Joo. Puhutaanko muutama sana meistä? Joo, puhutaan. Mulla pyörähti joku tuohon aikaisempaa, mistä mä olisin halunnut sanoa. Sano, mennään sitten joo, tähän. Mä en muista enää. Tässä menee niin paljon, mitä haluaisin avaa ja sit jää sanomatta, mutta ehkä jossain vaiheessa, jos se tulee, niin mä sanon. Joo. Koska siis tämä meidän kohtaaminen, niin mä oon ihmeiden oppikurssin kanssa tehnyt sieltä, otapa nyt, mikä se vuosi olikaan. Onko se 2009 tai 2010? Jostain sieltä mä oon tehnyt kurssin kanssa töitä. Ja siinä puhutaan paljon pyhästä ihmissuhteesta. Että miten me voidaan muuttaa sellaiset, että niin kuin jokainen ihmiskohtaaminen, niin se voi olla joko niin kuin ekon palveluksessa tai niin kuin pyhän hengen palveluksessa. Ja silloin, kun mä ihan ensimmäisen kerran oon sut niin kuin törmännyt somessa, mulla oli vähän semmoinen Tinder-vaihe silloin menossa. Että mä aika paljon niin kuin deittailin ja vähän silleen niin kuin pidin silmällä tarjontaa niin sanotusti. Niin. Ja sitten sit samaan aikaan mä tein niin kuin muutamia kästäyksiä sellaisia, että mä etin myös niin kuin mielenkiintoisia ihmisiä. Mutta sus oli niin kuin kauheana joku veto. Että niin mä olin vaan silleen, että kuka tää on tää muija. Ja silleen, että totta kai se oli tosi tyylikkäitä ja kauniita kuvia ja niin kuin näin, mutta siis silleen, että eihän mä tiennyt tai tuntenut sua ollenkaan. Mm. Ja silleen, että sä olit niin kuin yksi ihminen, jota mä seurasin vaan sosiaalisessa mediassa. Ja sit tuli toi korona-aika ja sit mä huomasin, että oho, että sä juttelet samoja asioita kuin minä. Et vau, siistiä. Koska aika harva uskalsi sanoa silloin yhtään mitään sinä maailman aikana. Joo, ei. Ja sitten meillä niinku jotenkin sille laitettiin vain johonkin asiaan liittyen joku reilu vuosi takaperin viestiä. Ja meillähän tuli ihan mielettömän niinku syvä kohtaaminen sen myötä. Ja semmoinen niinku mielettömän syvä matka ja aktivoitunut niitä niinku niin kuin sielumuistoja. Ja ehkä mä haluan, niin kuin, just vaikka tämä tuntuu musta niin kuin kauhean henkilökohtaiselle puhua näistä asioista, niin kun henkisissä piireissäkin ihmiset paljon puhuu vaikka sielupuolikkaista, kaksoisliekeistä, reinkarnaatiosta, ollaankohan me aiemmassa elämässä oltu sitä tai tätä, niin mä vähän koen, vitsi, kun mä jotenkin, kritisoinko mä nyt niinku henkisiä piirejä kauheena tässä podcastissa. Mutta siis semmoinen, että jos sun tarvii esittää kysymystä, ollaankohan me, niin se on jo merkki siitä, että ei välttämättä. Kyllä. Koska se on niin voimakas se yhteys, minkä sä tunnet sielun kanssa, jonka sä oot kohdannut ennen. Ja sit varsinkin, kun te vietätte aikaa keskenään. Tai olette yhteydessä, te olette siinä toiseen energiassa, niin sieltä lähtee nousemaan asioita tosi voimakkaasti. Joo, ja mä voin kertoa sen, siis tää on niin hauska, koska siihen aikaan, kun sä aloit seuraamaan, niin mä muistan, että mä kävin katsoa, että okei, kukas tää on, että alkoi seuraa joku uusi. Sitten katsoin sun somea ja sit sulla oli siellä, muista vielä ne kuvat, sulla oli mun mielestä vieläkin ne, ja sit mä olin vaan silleen, että vitsi, että tiedätkö, tuolta näyttää mun tuleva aviomies ja mun lasten isä. Ja vitsi, tää on just semmonen niinku vibo, mikä tässä tulee. Ja sit jotenkin niin hauska, että siitä vuosi eteenpäin, niin me ollaan tässä pisteessä. Ja se, että onhan tää ollut tosi myös outoa. On. Koska samaan aikaan mä tunnen, että sä oot mun veli ja ollut just yli isä tai äiti tai
tiedätkö, isoisä tai mitä tahansa niin kuin eri elämissä. Joo. Ja varmaan on myös niin kuin rakkaussuhde. Ihan parisuhde ja niin kuin ihan montakin. Varmasti. Joo. Niin sitten tämä elämä on ollut vähän silleen, no et niin kuin mitäs tällä kertaa tekisi? Niin. Niin. Joo. Ja sitten musta tuntuu, että on mennyt, että mäkin olen ollut just sit niinku suhteessa ja sit on, niinku se ohjaus on ollut niin tavallaan eri suuntaan ja mä koen, että on halunnut pitää sen meidän yhteyden tämmöisenä. Tai tiedätkö, että se on niin syvä ja pyhä yhteys ja ei ole halunnut rikkoa sitä. Niin kuin siinä on semmoinen, että joskus, jos me tuodaan semmoinen niin kuin maallisen rakkauden tai seksuaalisuuden taso, niin me voidaan itse asiassa mokata sille jotain. Mm. Että mehän siis emme ole pariskunta. Niin, voi sanoa katsojille ja kuulijoille, että ei. Mutta, niin, mutta tämä on niin, kuin niin läheinen tämä meidän ihmissuhde. Mm. Ja sitten mäkin olen niin kuin... Mä oon niin pitkän aikaa nähnyt sua ja nyt varsinkin viimeisen vuoden, kun mä oon kattonut, miten sä oot kasvanut tuohon sun omaan juttuun, niin sitä on ollut tosi kaunista seurata. Ja just siksi tavallaan mä niin kuin toivoinkin, että sä tulisit tähän mun podcastiin. Siis täytyy myös sanoa, että eihän tätä kanavaa ja tätä podia ja muita, niin eihän tätäkään olisi ilman sua, ellei sä olisi rohkaissut mua lähtemään tälle. Että niin kuin mä rohkaisin sua lähteä hoitajaksi. Mm. Ja sä rohkaisit mua niin kuin alkaa tekemään tätä. Vaikka kyllähän mäkin teen hoitotyötä, mutta niin vähän erilaista kautta. Ja paljon pienemmässä mittakaavassa kuin sä. Mutta niin. Älä nyt. Ainakin vielä. Joo. Mutta on ollut kyllä ihan huikea matka tää vuosi. Ja se, että... Että tavallaan, että silloin kun meidän sielut kohtasi niin syvällä tasolla, niin se oli niin iso sellainen voimavara, mistä molemmat pystyivät, tiedätkö, lähteä toteuttaa sitä omaa. Mm-hmm. Ja niin vapaana, koska sai sen täyden ymmärryksen toiselta ihan kaikessa. Ja just se, mä koen vaan, että me ollaan niin kuin ne siitä samasta puusta. Niin. Mm. Joo, ja kun tässähän se onkin niin kuin siis... Kun mä pystyn aistimaan sinut, jos mä keskityn suhun, niin mä tiedän, missä sä oot ja mitä sä teet. Ja mä saatan soittaa sulle. Mä pystyn tuntemaan sen. Eikä, ja se voi olla, se on välillä kiusallistakin, että mä oon halunnut sulle niinku omaa tilaa antaa. Että mä oon niinku silleen vähän niin kuin, en nyt katkaissut, mutta siis sillä tavalla, että... Et en mä halua kaikkea tuntea myöskään. Nyt vaikka, kun se oli niin hauska, kun sä tulit tänne, niin mähän tarkistin sulta ne kelloajat. Nyt menit sä asemalle 5.15, joo. Lähtikö juna noin 5.40? Tai mitä sä olet? 5.36. Niin mä oon sängyssä ja mun kroppa tekee niin kuin tälleen, niin kuin se juna lähtee liikkeelle. Niin se on tavallaan ihan älytöntä se. Niin, kuin. Niin on. Ja kyllä sen kanssa on joutunut myös just työskentelemään itse, koska totta kai se on nostanut tietynlaisia tuntemuksia ja just kun aistii toista niin hyvin, niin se on tosi mielenkiintoista. Se on tosi mielenkiintoista. Ja kun ihmisillä on tosi niin kuin mun mielestä semmoisia niin kuin romantisoituakin mielikuvia sellaisista just niin kuin sielupuolikkaista tai kaksoisleekistä tai muuta, mutta ne voi olla tosi niin kuin, ne on monimutkaisia asioita. On, ja kun ihmisellä on sellainen mielikuva, että se on niin kuin se elämäni suurin romanttinen suhde ja no en mä tiedä, ehkä se on jollekin sitä, niin. Mutta se voi tulla niin monessa eri muodossa. Ja tämä on just se, mitä mä kans haluaisin, että ihmiset tiedostaa, että ei tarvii alkaa, että kun koko ajan se henkisen heräämisen alkaa etsiä tietoa, niin sitten sieltä tulee heti kaikki twin flameit ja muut ja ollaan se, vitsi mä oon löytänyt twin flamein ja just nimenomaan romanttisessa mielessä. Niin. Ensinnäkin se ei välttämättä ole tässä elämässä. Mm. Ja toiseksi niin kuin unohtaisi niin kuin tommoset tiedätkö, termit, koska sä kyllä tiedät, ketkä on niitä sun sielunperit, sit kun sä kohtaat, että nämä kuuluu kohdata. Ja että sit on tullut monelle vähän sellainen niin pakkomielle. Mm. Ja just se, että mä en koe, että sen tarvii olla aina romanttinen suhde. Koska siinä nousee niin paljon ihmiselämään liittyviä... Mm. Just traumaa ja käyttäytymismalleja ja muita esiin.
Jep. Niin se voi tehdä vaan hallaa sille yhteydelle. Niinpä. Niin se on. Se on tosi, tosi mielenkiintoinen asia. Ja joo, tällä hetkellä mä yritän jotain kautta niin kuin lähestyä tätä nyt tämän kuluneen vuoden myötä. Me ollaan vähän niin kuin kummatkin näille omille sielupoluille astuttu tässä ja tuettu toisiamme tällä matkalla. Sulla on ollut tämä vuosi semmoinen iso transformaation vuosi. On, joo. Mitkä on tehnyt sellaiset isoimmat muutokset sulle niin kuin tähän vuoteen? No ehkä aluksi oli se, että olin uudessa parisuhteessa, mikä oli tosi lyhyt niin kuin ajallisesti, mutta se tuntuu totta kai pidemmältä, just siis ollaan erottu. Mutta hän oli ihan erilainen kuin minä. Niin mulle näytettiin tavallaan se, että kun toinen elää ihan eri maailmassa kuin minä, niin miten paljon mä pystyin avata sitä mun hyväksymiskykyä ja just tulla siihen tilaan, että mä en tuomitse tai muuta. Ja se, että miten toinen ihminen ei ole ymmärtänyt sitä mun työtä, mutta silti on ollut silleen, että tiedätkö, sun pitää just tehdä tota, mitä teet, ja käski mun tiedätkö, just lopettaa mun päiväduunit, ja oli silleen, hei mä tuen sua ja mä autan sua, ja just mitä kaikkea, kun mä olin vaikka Natural High Healingissä, mä olin hoitajana ja piti sinne lähettää kuvia, niin hän tulee töitten jälkeen ja on se, no niin, mennään ottaa ne kuvat sulle, että tulee tosi hyvät ja niin kuin näin. Että se on ollut niin iso tuki, että se on ihan niin kuin käsittämätöntä. Ja sitten sen jälkeen, ja niin kuin just paransi mun niin kuin haavat liittyen just kaikkeen aikaisempiin vaikka suhteisiin ja muuta. Ja sitten tämän suhteen aikana niin mä kävin siis pufo-seremoniassa. Mennään siihen. Joo. Joo. Mikä on pufo? Ihmisethän ei välttämättä tiedä. Se on pufo-alvarius, eli se on tämän sammakko. Ja siitä sammakosta otetaan sitten myrkkyä. Niitä sammakoita ei siis vahingoiteta mitenkään. Okei. Okay. Ja sitä myrkkyä käytetään sitten niin kuin lääkkeenä. Ja se on siis DMT:tä. Ja sitä puhutaan, että se on vahvinta psykedeeliä, mitä on. Ja mä koen, että psykedeelitkin on semmoinen juttu, että ne on henkisiä opettajia ja sä et tarvii niitä välttämättä ollenkaan sun matkalle. Jos se kutsuu sua, mutta jos ei, niin ei. Joo. Ja se, että mä en mitenkään glorify niitä tai mitenkään oo silleen, että ne olisi tarpeellisia tai että sun olisi niinku pakko. Et se on niinku ihan itsestä kiinni. Et muutaman kerran on just sieniä kokeilu ja sehän avasi mulle just sen rakkauden tilan ja se avasi niin paljon mun sydäntä. Ja ennen tuota pufoa, niin mulla alkoi tiettyjä uusia traumoja nostaa pintaa. Ja mulla tuli niin kova kutsu, että mä ilmoittauduin sinne ihan siis niin kuin 4 päivää ennen. Okei. Ja mä sitten menin sinne, mutta mä olin koko sen 4 päivän ajan, mä olin tiedäkö, puhelimen ääressä koko ajan kirjoittamassa, että en mä tuu, sori, mä perun tän. Joo. Ja mä ymmärsin, että se oli se ego, mikä huusi siellä mun sisällä, koska se halusi pitää niin kiinni niistä tietyistä traumoista, mitkä oli vielä jäljellä, ja tiedätkö, luoda sitä illuusioa ja erillisyyttä. Ja kun mä olin matkalla sinne, niin mä olin ihan kauhustkankää. Siis mä olin tiedätkö, ihan silleen paskat housus koko sen matkaan, ja mä ajattelin, että ei tässä tule yhtään mitään, että en mä pysty menemään, että mä kuolen. Ja sinne kun mä menin, mä hengitin, sitä siis hengitetään. Ja se vaikuttaa aika nopeasti. Mulla se vaikutti ihan silleen sekunnissa. Ja se eka oli niinku tosi vaikea, se eka henkäys. Ja siis kaikki vaan pimeni. Se kesti 30 minuuttia kokonaisuudessaan se eka sessio, mutta se tuntui ihan siis 10 sekunnilta. Mutta mä periaatteessa siis katosin ja kuolin. Ja siinä kun mä tulin takaisin, itse asiassa meni mun syntymään. Tää tuli sitten myöhemmin, mulle näytettiin. Mutta näytettiin just se, että kuinka vaikea on ollut syntyä tänne, kun ei halunnut tulla. Että kun on ollut matkalla tänne, niin on se, en halua. Ja sitten, joo, siinä lähti sen jälkeen, kun mä tulin takaisin mun kehoon ja mä aloin tuntea kaiken. Niin se on ihan älytön se tunne.
Ja sitten mä aloin tärisee tosi voimakkaasti. Ja mun lähti purkaantua traumaa. Ja mä sitten kerroin tälle fasilitaattorille, että hei, että mulla on se piste tuolla mun selässä, mikä on se energiapallo. Että mä haluan sen pois. Et en mä tullut tänne sen takia, että se niinku jää tänne. Ja sitten hän oli silleen, että okei, no et me voidaan ottaa vielä toinen. Et joko tai, niin kuin, et ei enää, tai sitten toinen. Ja mä olin päättänyt, että mä otan vaan sen kerran, kun mä menen sinne. Mutta sitten se oli vaan, tiedätkö, tehtävä. Ja se oli hauska, kun siinä, kun lähtee vajoa, niin sun mieli on heti silleen, että mitä hittoa sä duunaat. Että niin kuin, et ei todellakaan, että sä oot ihan hullu. Ja sitten yhtäkkiä se sielu ottaa vallan ja on silleen, että sä oot valinnut tän. Tää on just se, mikä on sun polulle. Ja sitten sä vaan antaudut siihen tilaan. Ja se toka kerta, niin se alku oli semmoinen, että mä huusin, raivosin. Se silleen niin kuin kunnon sellaista raivoamista. Ja löin sitä patjaa ja potkin jaloilla ja kaikkea mahdollista niin kuin fyysistä. Ja sitten sen jälkeen niin tuli vaan se vapautuminen. Ja tiedätkö, kun laitetaan pistorasia seinään. Eikö siis, mikä toi on? Siis, niin, pistorasia. Pistoke. Niin, pistokai. Niin, pistoke pistorasia. Joo. Niin sama fiilis tuli, että tiedätkö, sut kytkettiin Jumalaa. Ja mä tajusin, että se yhteys, mikä on ollut, niin se on ollut. Mutta nyt se on vaan niin kuin suora väylä. Että se on ollut, tiedätkö, semmoinen. Mutta nyt se vaan, joo. Se oli ihan käsittämätön tunne. Mä en ole ikinä ollut niin kiitollinen mun elämäni aikana. Ja kun mä tulin takas, niin mä vaan hyppäsin, tiedätkö, sen fasilitaattorin kaulaa ja julistin rakkautta. Ja se oli ihan käsittämätön. Ja sitten se energiapallo, mikä oli jumissa tuo mun selässä, niin se purkaantui. Joo. Se muutti ihan kaiken. Se oli niin kuin isoin käänteen tekevin kokemus, mitä on ollut. Ja sen mä tiedostan, että mä oon tosi herkkä kaikille aineille. Ja se, että tässäkin mä haluan, ettei mettiä puurot ja vellit sekaisin ihmisille. Että mä en kannata mitään niin kuin huumeita tai mitään, mitkä on tekemällä tehty. Ne, mitä sä saat luonnosta, on mun mielestä ihan eri asia. Koska ne on syystä siellä meille saatavilla. Niin, joo, se oli siis ihan älytöntä. En ole kokenut mitään vastaavaa. Ja monet sanoo sitä, että kun on nähnyt mut sen seremonian jälkeen, niin sanoo, että musta on saanut rauha. Että se on laskeutunut muhun. Joo, kyllä sulla paljon niinku traumoja parani. Tai siis sillä tavalla, että tälleen ystävänä, niin siis sellaisia niinku kipeitä kohtia, niin ehkä ne vieläkin on olemassa, mutta ne ei ole niin akuutteja. Joo. Että ei se myöskään mikään semmoinen ihmeparaneminen ole. Ei. Ja siis se, minkä mä haluan kanssa sanoa, että se ei todellakaan kaikille se pufokokemus tollaista. Mm. Että mä oon kuullut tosi monia tarinoita, että ei oo päässyt irti niistä tavallaan siitä ekon tuottamasta. Joo. Ja mä haluan tässä niinku kans tuoda sen toisen perspektiivin. Mä itse asiassa puhuin ton Klaus Rahikaisen kanssa. Joo. Ja meillä on Klausin kanssa hyvin semmoinen, tuli heti semmoinen ihan mielettömän syvä niin kuin sielujen yhteys. Ja meillä on hyvin samanlainen polku, että meidän matka on ollut hyvin semmoinen, että niin kuin mä sulle tänään sanoin aamulla, että mulla se on vienyt sen 15-20 vuotta. Että se on mulla vähän niin kuin semmoista lempeää venyttelyä, mitä mä oon tehnyt joka päivä. Ja 15 vuoden kuluttua mä huomaan, että hei, mähän venyn. Et sä oot semmonen, sun on ihan selvästi täytynyt semmonen pikakurssi käydä, että sä oot niinku kuronnut asioita niinku nopeammalla vauhdilla, vienyt kohti maalia, että et sä oot niinku tosi vauhdilla hoitanut asiat. Moni olisi varmaan seonnut tässä vaiheessa jo. Niin, ja moni voi ajatella, että sä oot seonnut. Niin. Oikein totta. OnlyFans-tyttö, joka veti sammakon myrkkyä ja nyt se on löytänyt henkisyyden. Mutta tämähän tämä on. Kun aina ihmiset tulee, niin kuin, ja se mitä mä sanoin sulle tuossa aiemmin, ja minkä mä halusin sanoa kaikille ihmisille, että ihmisillä tulee aina olemaan mielipiteitä meistä ja siitä, mitä me tehdään. Ja ihmiset käsittelee siltä tietoisuuden tasolta asioita, mistä ne itse katsoo niitä.
Mutta mä niinku uskon ihan vakaasti, että entiogeenit voi olla iso niinku hyötykeino, mutta siinä on myös se vaara, koska sä repäsit sen oman energiakentän tyystin auki sillä hetkellä. Kuka se sun fasilitaattori tai kurandero on sillä hetkellä? Mikä se tilanne on? Keitä ne muut ihmiset on? Mitä siellä on? Onko siinä niinku heittomerkeissä suojaukset kunnossa? Niin, onko se ryhmätapahtuma vai niin, yksin? Niin. Mm. Henna-Maria Vermeulen oli mun vieraana tässä podcastissa, niin siinä me puhuttiin just siitä rukouslaulujen merkityksestä. Ja Henna puhui siitä, että koska sä avaat sen koko energiakentän, niin sä oot altis myös kaikelle. Kyllä. Että niin kuin mä niin kuin aina kehotan ihmisiä en pelkäämään, mutta olemaan sillä tavalla varovainen ja pohtimaan asiat loppuun asti. Että sä et olisi niin kuin hankkimassa vaikka niin kuin henkistä kokemusta sen henkisen kokemuksen saamisen vuoksi. Joo, tämä. Mm. Vaan että sulla olisi joku niin kuin isompi. Tämä on vähän kökkövertaus, mutta niin, jos niin kuin me ruvetaan laittaa sua spakaattiin, niin vaikka sulla olisi minkäänlaista venyvyyttä, niin esimerkiksi kun mä itse olen niin paljon kehon kanssa tehnyt töitä, niin semmoinen 2,5 tuntia, niin me saadaan melkein kuka tahansa ihminen spakaattiin. Mm. Mutta mikä se seuraus on? Niin. Siinä voi mennä lonkat, siellä voi tulla, mä oon nimittäin tämän tehnyt itselleni aikoinaan, niin siis se oli ihan järkyttävää, että mä pystyn niin kuin kävelemään seuraavana päivänä. Ja tämä on kökkö esimerkki, mutta niin tälleen se toimii, että me voidaan niin kuin väkivaltaisesti venyttää sut johonkin, mihin sä et ole valmis. Ja sit me saattaankin luoda niin kuin uusi ongelma sillä. Ja tämäkin oli just sellainen, että kun mä menin sen seremoniaan, niin tämä fasilitoija, meksikolainen. Joo. Ja sitten, no, sä tiedät, kuinka vahva yhteys, mä puhun espanjaa. Miten se espanjan kielikin on tullut mun elämään niin voimakkaasti. Joo. Ja se oli heti sellainen, kun hän näki mut, niin oli, että sä tulit. Joo. Moikka. Se oli niin sellainen sielujen kohtaaminen, että me ollaan, just puhuttiin siitä sen jälkeen, että ollaan oltu just aikaisemmin siellä, missä oli niin vahva sellainen tunne. Joo. Ja se, että kyllä mä mietin sitäkin, että kun sano vaikka perheelle ja äitille sillä, joo, mä menen vetää tuossa sammakonmyrkkyä. Ja sitten äiti on sillä, että mä luotan tuohon sun intuitioon ja sun niinku voimaan niin vahvasti ja siihen Jumalan johdatukseen. Et jos susta tuntuu, että sun pitää mennä, niin mene. Mm. Ja se on mun mielestä hienoa, mitä voi antaa toiselle. Mm. Teekö se täys luottamus siihen, että se kuuluu sun polulle, jos se tuntuu siltä. Niinpä. Ja vielä omalta äitiltä, niin pakko sanoa, että olen ihan äärettömän kiitollinen. Joo. Joo. Me ollaan aikamoinen matka käyty tässä läpi. Tuleeko sulla mieleen joku teema, mitä sä haluaisit vielä tuoda tähän meidän juttutuokioon? Ei oikeastaan tuu. Musta tuntuu, että tässä on tosi paljon silleen, että vaikka ollaan menty syvälle, niin tämä on loppujen lopuksi ollut pintaraapaisu. Niin onkin. Ja sitten se, että mitä on niinku puhunut vaikka omastakin tarinasta, niin mä huomasin, että tosi paljon jäi semmoista, että alussa löi ihan tyhjää. Koska se syy on myös se, että se on niinku, tuntuu ihan eri elämältä. Mä aina sanon, että tässä elämässä on tiekkoja kuollut niin monta kertaa. Tuntuu, että puhuu ihan sitä eri ihmisestä, kun puhuu menneisyydestä tai mitä on tehnyt ja kokenut. No kun tämä on semmoinen, mehän ollaan siis tässä vietetty nyt niin kuin vuorokausi, juteltu tähän pohjille. Mä just sanoin, että katsotaan saadaanko me narulle mitään, että kun me ollaan puhuttu ihan kaikki tässä. Mutta niin, kun mä sanoin, että ihmiset harvoin muuttuu, että ihmiset ajattelee, että ne muuttuu. Tai ne kieltää jonkun, no tämä on semmoinen klassikko juttu, että jollakin ihmisellä on vaikka alkoholiongelma ja se lopettaa dokaamisen ja se ei käy baareissa. Mutta se ei käsittele sitä traumaa siellä alla, mikä on saanut sen ylipäätään ikinä juomaan. Ja sitten mä uskon ihan tarkalleen, että jos me päästään sinne juurisyyhyn käsiksi, siihen kipuun, mikä on laukassut sen käytöksen, niin sä et enää voi sitä käytösmallia kokea.
Ja mä oon kokenut tämän niin kuin omalla kohdallani. Et mä sanon, nyt mä uskallan sanoa niin kuin 15-20 vuoden jälkeen, että mä oon muuttunut. Ja se tuntuu ihan niin kuin mekin ollaan monta kertaa naurettu, niin kuin, kun ollaan tässä juteltu niin kuin omasta menneisyydestä. Niin semmoinen olo niin kuin puhuisi jostain, niin kuin, jostain leffahahmosta. Tai se ei ole niin kuin henkilökohtainen edes, että se on joku sellainen, että niin kuin, aika ihme juttuja se tyyppi puuhas. Niin. Silloin aikoinaan. Joo, siis tämä just, että se tuntuu niin vieraalta. Mutta samaan aikaan on niin kaunista nähdä just se kasvu ja muutos ja olla armollinen niille aikaisemmille versioille itsestään. Mm. Ja ymmärtää, että se on toiminut just niin kuin se on siinä kohdassa elämää nähnyt parhaakseen. Joo. Kumpahan kautta mä menen? Mä menen tätä kautta. Mähän on koko ajan sanonut, että sun pitää alkaa tekemään videoita. Sun pitää alkaa puhumaan. Mm. Kauan mä oon sitä jankuttanut. Varmaan sieltä viime syksystä. Joo, kyllä tässä niinku varmaan pitää oma podcasti laittaa tulille. Joo, joo. Et kyllähän monet just... No mä oon nuoresta asti ollut sellainen aika räävä suu. Tai semmoinen, että ei ole pelännyt sanoa sitä. Mm. Mitä niin kuin mieltä on, kunnes sitten se oma voima vietiin pois. Mm. Ja silloin, kun se oma voima vietiin pois, niin se seuraava testi olikin sitten se korona-aika. Että kun näki sen vääryyden, ja mulla oli niin paljon niitä seuraajia somessa, niin mä koin sen niin kuin vääryydeksi, jos mä en olisi alkanut puhua niistä asioista. Tämäpä. Niin mä jouduin tehdä sen päätöksen ja olla silleen, että okei, mä voin olla ihmisten silmissä ihan täys hullu, ihan sekopää. Tiedätkö, ihmiset on laittanut mulle viestiä, että mun pitäisi tappaa itteni ja sä tapat mun vanhemmat, kun sä et mene ottaa piikkejä tai mitä tahansa muuta. Näinpä. Niin se, että mä olin valmis käydä sen läpi, koska mä koin, että se mitä mä teen, niin on kuitenkin korkeammaksi parhaaksi. Niinpä. Ja se oli iso oppiläksy mulle, että mä uskalsin tulla näkyväksi noinkin kriittisessä vaiheessa. Mm. Niin, joo. Joo. Kyllä mä koen, että se oli se korona-aika, siinä oli vähän semmoinen, se oli mun mielestä semmoinen valtava, niin kun mä katson sitä tosi paljon niin kun energeettiseltä tasolta, että se oli semmoinen valtava niin kun, sielun testi. Missä sä seisot? Mm-hmm. Jos sulla on niin kun se... niin kuin mullakin oli, että mä oon katsonut tätä maailmaa siinä kohtaa 20 vuotta aivan eri vinkkelistä. Mutta mä oon niin kuin näytellyt normaali ihmistä, että muut ei tuomitsis mua. Tätäkin podcastia katsoo niin monet ihmiset, joilla on kokemuksia selkoaistisuudesta, telepatiasta. Maanläheiset vainajat on käynyt moikkaamassa niitä. Mutta kun ei voi sanoa sitä missään saamatta hullun leimaa. Tämä. Ja mä oon ihan valmis niin kun ottaan sen hullun leiman, kun näistä asioista täytyy puhua. Sama. Ja mä sanoin niin kun sulle eilen tuossa autossa, niin mä sanoin sulle, että tää on ihan uskomattoman vapauttava, koska mä oon niin ottanut hullun leiman ja pellen leimaa ihmisten silmissä, että mulla ei enää mitään menetettävää. Mä oon täysin vapaa. Se on maailman hienoin tunne. Se on tosi hieno tunne. Se on niin kun just se, että mua ei oikeasti yhtään haittaa se, että jengi... Kelaa just, että joku AF-tyttö on mennyt ihan sekaisin. Tai tiedätkö, että... mä en päässyt tässä, mä se on ollut AF-mui. Koska siis vaan on silleen, että kyllä ne ihmiset sit näkee ja aistii. Ja se, että kuin monet on tullut just sanoa sitä kiitosta siitä, että on puhunut. Ja se, että mä koen, että mä teen tämän niin mieluusti. Ja yksi syy, miksi mä kans aloin puhua tuosta koronasta... Niin on se, että mä oon tehnyt sen mun tulevia lapsia varten. Joo. Jos mä olisin ollut hiljaa sen ajan, mä en olisi ikinä antanut sitä anteeksi itselleni. En ikinä. Joo. Ja mä aina niin kuin paasasinkin siitä silleen, että mä teen tämän mun lasten takia. Vaikka mun niin kuin, ei oo tällä hetkellä lapsia. Ja samoin niin kuin tää, että mä tiedostan, että mä haluan synnyttää lapset tähän maailmaan, missä pystyy olemaan se sananvapaus, missä me voidaan olla avoimia, missä me voidaan mennä sille toiselle tasolle.
Koska tämä on just se, että mua on ohjattu näiden vuosien aikana myös paikkoihin, missä mä oon ollut vaikka töissä. Ja mä oon alkanut puhua avoimesti näistä. Ja sit sieltä tuleekin tiedäkö vastaus, että ei vitsi, että hei, että mulla on itse asiassa tämmönen ja tämmönen ja tämmönen. Jep, jep. Sitten on se, että vau. Wow. Ja sitten ne on alkanut taas puhua enemmän niiden ystäville, kenen kanssa ne on ollut vaikka yhteyksissä koko niiden elämän, mutta ne ei ole puhunut näistä. Ja sitten ne tulee kertoa mulle, että eikä, tiedäkö, että mun lapsuuden ystävät silläkin on tämmösiä ja saatiin ihan uusi tiedäkö, syvyys siihen keskusteluun. Se on siis, se on ihan äärettömän hieno juttu. Niinhän se on. Niin se on. Et kun tää elämä on niin paljon muuta kuin tää. Niin, tämähän on maja. Tämä on illuusio. Tämä on valtava niin kuin erillisyyden illuusio. Tämä on niin kuin ajatusvirhe, tämä koko paikka, missä me ollaan. Mutta se on niin laaja juttu. Kyllä me sitä vähän tässä sivuttiin, mutta se on semmoinen, että siitä voisi ottaa niin kuin erillisen podcastin tästä niin kuin dualismin maailmasta ja tämä niin kuin hyvä ja paha ja maskuliini ja feminiini ja musta ja valkoinen ja kaikki on vaan erillisyyttä. Mikä ei liity millään tavalla toisiinsa, eikä täällä mikään pysty oikeasti yhtymään, kun vaan niin kuin hakkaamaan toisiaan vasten. Niin. Ja se että niin kun tämä on niin kun käänteinen havainto siitä, mikä se meidän todellinen essenssi, se ykseys, se pyhä jumalainen rakkauden ykseys on, mitä me edustetaan ja mitä me ollaan. Ja se parantavin havainto mun mielestä, mikä me voidaan tehdä, on nimenomaan tämä, mikä on tämä namaste, että Jumala minussa katsoo Jumalaa sinussa. Että tajuta se, että me ollaan samaa. Me ollaan saman ilmentymä. Kyllä. Niin siellä sitten, se on tervehdyttävä havainto. On. Ja silloin kun sen ymmärtää tai kokee sen yksilön tilan, niin sitä alkaa katsoa niin paljon lempeämmin asioita. Ja se, että jos mä tuomitsen sinut, niin mä tuomitsen itseni. Tämä. Koska sinä olet vaan heijastuma, sinä olet täysin sama kuin minä. Koska me ollaan ykseys. Ja niin monesti se tuomitsevuus on sitä, että me tuomitaan itse itsemme. Ja tätä mä selitän omissa työpajoissa ja luennoissa, että miten helppoa voikin olla antaa niin kuin toiselle ihmiselle anteeksi joku asia. Niin kuin kipeäkin asia. Mutta annapa itsellesi anteeksi. Oikeasti anteeksi itsellesi. Ihmiset on ihan helvetin armottomia itseään kohtaan. Ja musta tuntuu, että se on vielä vahvemmin jopa meidän kulttuurissa. On. Siis täällä, että se on todella haastavaa. Joo. Mistä sut löytää tällä hetkellä? Sä puhut ainakin niin kuin TikTokin puolella henkisistä asioista aika paljon. Joo. Ja sitä kautta kai monet ihmiset on löytänytkin sut tällä hetkellä ja myös sun yritystoiminnan. Kyllä, joo, TikTokin puolella. Ja tääkin oli hauska, siis Buffon jälkeen, niin mulla tuli just ne kanavoinnit, että mitä piti lähteä tekemään. Joo. Kuuntelin intuitio, lähdin tekemään ja toteuttaa. Joo. Ja yksi oli just se, että mun piti jakaa sanomaa TikTokin puolella. Joo. Yhtäkkiä ne videot vaan, tiedäkö, joo, räjähti ja ihan hirveästi ihmisiä kiinnostui. Ja joo. Sitten just Instagramin puolelle siirtyi myös sitä kautta ihmisiä. Ja ehkä se Instagram on sellainen, että mä siellä vielä niin kuin syvemmin jaan asioita. Mm. Ja sitten TikTokin puolella vähän just ehkä laitan niitä siemeniä. Joo. Tälleen mä kuvailisin sitä. Joo. Ja sitten, niin. Joo. No, nettisivuit löytyy. Joo, ja laitetaan tämän videon kuvauskenttään sitten myös Jasminin nettisivut ja linkit tuonne sosiaaliseen mediaan, niin kuin TikTokiin ja Instagramiin ja vastaaviin, niin löydätte ja voitte sitten ottaa seurantaa halutessanne. Nyt tulee tämä toinen tai tämä kolmas kysymys. Onko sulla vielä jotain niin kuin ajatuksia tai mietteitä, mitä sä haluaisit jättää väärinajattelija podcastin katselijoille ja kuuntelijoille tähän loppuun? Wow. Mä haluan jättää sellaisen ajatuksen, että kun astutte uuteen päivään tai jatkatte päivää tämän meidän keskustelun jälkeen,
niin just, että miten pystyy näkemään ja havainnoimaan sitä Jumalan rakkautta ihan arkisissa asioissa. Se, että kuinka kaunista on vaan nähdä, kuulla, koskettaa, olla kiitollinen niistä perusaisteista. Jep. Koska se tekee meistä ihmisiä. Sitten kun me mennään toiselle puolelle, niin me ollaan aika paljon vaan energiaa. Niin, sitten me ollaan jotain muuta, mutta... Koska sitä kautta löytyy se läsnäolon voima. Kyllä. Ja kun kaikki mitä on, on tämä hetki. Ja sitä kautta löytyy se vahvuus. Joo. Ja se, että kuka oikeasti on. Tämä oli nyt vähän tämä laaja viesti, mutta ehkä tästä... Se on vähän laaja viesti, mutta kun ihmiset kysyy multakin, että mistä sä löydät niin kuin pelottomuuden vaikka puhua asioista tai muuta, niin se, ja tähän nyt ei ole helppoa vastausta, tai siis on, mutta ottaa se vastaan, että jos mä oon kaiken sen, mitä koskaan on ollut, mitä koskaan tulee olemaan, ilmentymä, ikuinen tietoisuus, henki, puhdas rakkaus ihmisyyden kokemuksessa, niin miksi mä pelkäisin täällä mitään? Miksi mä pelkäisin edes kuolemaa? Ei, mä oon huomannut, että mä oon vaan vapautunut pelosta. En mä tietenkään toivo, että tää päivä on mun viimeinen. Mutta jos tää on, niin mä oon ihan valmis lähteä. Tää on just se kans, minkä mukaan mä haluan elää. Että mä pohdin sitä ennen jo heräämistä. Niin mä mietin sitä, että miten mä voin tänään tehdä, että mä voin mennä illalla nukkuun niin, että jos mä kuolen sen aikana, niin tiedätkö, mä kuolen onnellisena. Että mä oon tehnyt tarpeeksi asioita. Joo. Ja se on niin kuin tosi, tosi tärkeää. Mä koen sen, että kaikki asiat, mitä me halutaan kokea, niin kuin oikeasti se, mikä on se meidän ydintahto tuolla meidän sielussa, niin se on sen pelon toisella puolella. Jep. Että kaikki, mitä täällä elämässä tapahtuu, niin se pelko pitää meidät vaan erossa niistä asioista, mitä kohti meidän kuuluu mennä. Joo, siis pelon läpi pitäisi puottaa niin kuin koko ajan menemään. Koska se pelko ei ole mitään muuta kuin se on semmoinen niin kuin lumejuttu, joka estää sua pääsemästä sinne päämäärään. Että sun pitäisi tehdä niitä asioita koko ajan, mitä sä pelkäät kaikkein eniten. Ainoastaan sen takia, että sieltä paljastuu, että oho, ei ollutkaan mitään pelättävää. Ja se, että totta kai mä niin kuin ymmärrän, että se on todella vaikea, varsinkin nykyyhteiskunnassa, koska ainut, mitä me kuullaan koko ajan, okei, mä en itse seuraa uutisia tai katso mitään lehtiä tai muita otsikoita, mutta se, että se pelkotaajuus on niin voimakas tällä hetkellä, niin, ja se on jatkunut niin pitkään, niin se on ihan ymmärrettävää, että se on siellä voimakkaampi, mutta sitten vielä kun menee sen läpi, niin vitsi, se on palkitsevaa. Niin se on. Ja se, että tämä mulla tuli kans mieleen, että pitää ymmärtää myös, että kuinka kannateltu on silloin, kun lähtee sitä omaa polkua pitkin. Että sä oot aina kannateltu. Mä en tiedä, onko sä lukenut ton Paulo Coelhon ton alkemistin. Mutta siinähän on se, että kun sä astut sun sielupolulle, niin kaikki maailmankaikkeuden voimat asettuu tukemaan sua. Niin sen takia ihmisten pitäisi seurata sitä omaa sielupolkua ja sitä kutsumusta. Ei ikinä niin kuin tukahduttaa niitä omia syvimpiä unelmia, vaan niitä kohti mennä. Koska sua tuetaan sillä matkalla, kun sä oot totuudellinen itsellesi. Ja se, että silloin kun sä lähdet toteuttaa sitä sun omaa polkua, niin sä et ikinä tiedä, kenen sä vaikutat sillä sun niin kuin polulla. Ei todellakaan. Sä et tule ikinä ymmärtää sitä vaikutusta ja valon määrää, mitä sä tuut jakaa sen aikana. Jep. Niin se on niin kuin äärimmäisen tärkeää, että jokainen lähtisi toteuttaa sitä, koska se on tarkoituksella sun sydämessä ja sielussa. Se on niin kuin kartta, mikä on siellä sun sydämessä. Jep. Ja sä vaan kuuntelet. Se on niin kuin, se on pitää kuunnella sitä ääntä, se on sun kompassi. Näin ja se on. Sitä kautta tämä maailma tulee muuttua. Joo. Näihin sanoihin on aika hyvä oikeastaan niin kuin päättää tässä. Joo. Jos sä oot tykännyt tästä mun ja Jasminin juttutuokiosta, niin paina tällekin videolle yläpeukkua
ota tämä mun kanava tilaukseen, klikkaa kellon kuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Ja jos sä koit tämän meidän keskustelun tärkeäksi ja jakamisen arvoiseksi, niin laita tämä video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa tai lähetä tämä jollekin ystävällesi, joka voisi hyötyä tämän meidän keskustelun kuulemisesta. Ja mä kiitän ihan kauheana tästä keskustelusta. Tämä oli tosi ihana. Kiitos. Kiitos rakkaani. Tosi ihana. Ja kiitos avoimuudesta. Mä uskon, että se auttaa monia ihmisiä. Kyllä. Mm. Mutta me jatketaan. Joo. Todennäköisesti tästäkin tulee part 2 jossakin kohtaa. Ja mun tuli vähän sehän tunne tässä. Joo, mä luulen, että jos tulee jotain kysymyksiä, niin laittakaa niitä tuonne kommenttikenttään, niin sitten me voidaan jatkaa niiden parissa. Mutta tällä erää todetaan tähän loppuun, että isot kiitokset, kun olet katsonut tämän jakson, ja tuttuun tapaan totean, että nähdään seuraavan podcast-jakson merkeissä. Moi moi!